Tämä Veganista tykkään jakso on spessujakso. Me äänetettiin ja kuvattiin tämä Metsästäjän podcastiin. Mutta mun mielestä oli niin kiinnostava ja tärkeä keskustelu, niin mä haluan julkaista se myös täällä. Kyseessä ei ole tavallisen tapaan meidän tekemä haastattelu, vaan enemmänkin tämmöinen vapaa keskustelu. Mä oon ollut kyseisen metsästäjän Aleksi Lumpeen podcastissa aiemminkin, jossa me käsiteltiin jaksossa miksi vegaanit on vegaaneja ja metsästäjät metsästää, eli erilaisia syitä ja perusteluita sen takana, ja haasteltiin ja haastettiin itseämme näistä. Se jakso löytyy tämän jakson kuvauksesta, olit se YouTubessa, Spotifyssa tai missä tahansa. Ja koska tämmöiset perusasiat on ja metsästäjistä pelaa niin iso rooli keskustelussa, oli se mediassa tai vaikka ruokapöydässä. Mä ehdottomasti aina koen, että vaikka olisikin eri mieltä jonkun kanssa, niin esimerkiksi metsästyksestä tai eläinteollisuudesta tai mistä tahansa on valtavasti opeteltavaa. Pidemmittä puheitta, toivottavasti nautittiin jaksosta. Pakko sanoa, että tää on tosi huono keli täällä Itä-Helsingissä. Meillä ei ollut nyt mahdollisuutta tilata parempaa, että budjetti jäi tähän. Joo. No me ei mentävä tällä, mutta tämä on kuitenkin tämä tila, missä me nyt ollaan, niin tämä on aika miellyttävää. Kiitos, että saadaan tulla juttelemaan jälleen kerran karikatyyreistä. Ja näin kaupungilaiset eihän ikinä poistu kotota. Niin, mitä näin, merkitystä, joo. Mikä sä ulkona on? Erittäin hyvä pointti, joo kyllä. Ja nyt kun julkisetkin taas toimii, niin ei ole silleen. Joo, metrolla vaan ovelta ovelle. Ja sitten, täältä kulkee neloskerrokseen asti. Kyllä. Läpät sikseen, mennään karikatyyreihin, mennään metsästyksen ja veganismin olemukseen syvälle. Meiltä jäi monta asiaa siitä meidän edellisestä keskustelusta vielä käsittelemättä. Ihan niin kuin lähtien siitä yli ekasta kysymyksestä, minkä sä esittelin, niin lähdetään vastaamaan siihenkin. Mutta ihan ensimmäiseksi, niin mä kävin läpi kontaktien kautta tämän ekan jakson jälkeen, että minkälaisia asioita he haluaisi kuulla vielä. Niin ensinnäkin sieltä tuli hyvää palautetta siitä, että olipa hyvä, että tämmöistä keskustelua niin käytiin, että mä oon yrittänyt käydä jotain tuollaista, mutta ei me se ikinä onnistu, niin nyt me on saatu tässä vähän jo tilanne sinänsä käyntiin, että kiitos siitä. Ja sitten jos tätä katsellessa tai kuunnellessa, niin ei tiedä mistä puhutaan, niin metsästä podcastin aikaisemmassa jaksossa, joka ainakin Spotifysta löytyy, YouTubesta ei, niin sieltä voi käydä kuuntelemassa tämän ensimmäisen taustatuksen siihen, että mistä, miten tähän on päädytty, miksi metsästäjä ja vegaani tässä ylipäätään nyt sitten yhteistä säveltä hakee. Voiko olla yhteistä säveltä? Niin, voiko olla. Joo, just näin, kyllä. No se taas jää nähtäväksi. Mutta ehkä mä vielä alleviivaan sitten myöskin katsojalle ja kuulijalle, että tämähän on niinku dialogi, että ei ole suoraan, niinku, että tämä ei ole haastattelu, jos mä kysyn ja sä vastaat, vaan että tässä yritetään. Mä yritän itsekin ikään kuin niinku ymmärtää, että mistä on niinku kysymys omassa itsessäni sun ajattelussa ja tässä ilmiössä, että lähdetään kaivamaan, mistä vegaani ja metsästäjä, tai mistä niissä karikatyyreissä sitten on kysymys. Mutta ensimmäinen kysymys, joka nousi esiin sellaisena, jota kuulijat, kontaktit halusivat vielä tarkentaa, on se sellainen tietty karikatyyri siitä, että haluaako vegaani, tai onko vegaanille ikään kuin parempi se, että ne miljoonat tuotantoeläimet, jolle on annettu elämä siksi, että ne on tuotantoeläimiä, niin olisiko parempi, että niitä ei, niin kuin syntyisi? Onko se elämä niin ikään kuin pahaa, että se jopa niin kuin kääntyy sillä tavalla, että olisi parempi, että sitä elämää ei olisi alun perinkään ollut? Niin mitä sä ajattelet tästä? Mun mielestä on aivan erinomainen kysymys, mutta se ehkä vaatii pohjistuksen, että mitä se tuotantoeläinten, ja nyt tässä lainausmerkeissä tuotantoeläinten, joo, koska periaatteessa kanikin on Suomessa tuotantoeläin ja sitten se on maasta niin, kiinni vähän, että mikä eläin laitetaan siihen tuotantoeläinkategoriaan. Monessa maassa se on koira ja sitäkin aletaan kieltämään nyt. Mutta Suomessa tuotantoeläimet elää, mä sanoisin pohjimmiltaan, surullista elämää. Mm-hmm. Ihan vaan lähtien siitä, että vaikka jos mietitään broilereita, niin ne, ketkä on käynyt näkemässä, että siellä on iso tuotantohalli, tuhansia lintuja, joiden pitäisi oikeasti elää 10-20 välisen niin kuin parven kokoisessa, en sanoa kommunissa, mutta semmoisessa ryhmissä. Ja sitten siellä on tuhansia, se on jatkava stressi, siellä noin 3% kuolee ennen kuin ne pääsee teurastamolle asti, eli 5 viikon sisällä, ja sydänongelmia, lihasongelmia, tosi paljon kaikkea, että kun ne kasvaa niin nopeasti. Ja broilereiden kohdalla mun mielestä se ei ole elämää.
Niin. Että se ei ole sen elämisen arvosta, koska se on jatkuvaa stressiä. Eli on sellaisia eläimiä, joiden kohdalla olet sitä mieltä, että olisi parempi, että ne ei ole syntynyt? Erittäin monen tuotannossa hyödynnettävän eläimen. Mutta mun mielestä se on tosi tärkeää, että me käsitellään ne yksitellen, koska muuten ihmiset on, no niin, tämä ei tiedä yhtään mitään, tämä laittaa aivan kaikki samaan kategoriaan. Mutta mun mielestä se kärsimyksen taso on tosi erilaista. Ja broilereiden kohdalla, että jos mä laittaisin sut 250 ihmisen kanssa asumaan samassa tilassa, jossa sä oot jatkuvassa stressissä ja sut on jalostettu kasvamaan niin nopeasti, että sun kroppa ei vaan kestä. Mun mielestä se ei ole elämisen arvosta. Ja sitten sikojen kohdalla se, missä sijat Suomessa asuu, on pienet karsinat. Siellä on hengitystieongelmia yli 30%. Siellä on vain puolella, kun ne pääsee teurastamalla asti, niin suomalaisen tutkimuksen mukaan vain puolella on se saparo kokonaan jäljellä. Ne. Eli vaikka me kuullaan mainoksissa, että meillä ei katkaista saparoita, kyllä, mutta sitten stressin takia ne sijat syö toisten saparoita. Tai tämä on uusi, tosi surullinen ehkä tämmöinen asia, minkä opin tällä viikolla, että emakoiden kohdalla ne myös puree toisten vulvia, mikä me ei nyt sun kanssa voida kuvitella, kuinka kivuliasta se on, mutta me voidaan arvata, että se kyllä on. Ja sikojen kohdalla taas se menee siihen kategoriaan, no, että onko se elämää siellä ahtaassa karsinnassa, stressissä, omassa ulosteessa. Ja mä taas laittaisin kategoriaa, ei. Ainakin niin kuin tässä muodossa, mitä sä tuossa nyt kuvailet, jos otetaan nämä kaksi, tämä on itse asiassa hyvä tarkennus, jos on parempi tarkastella näitä vähän niin kuin yksi kerrallaan, ja tässä meillä meneekin tämä niin kuin seuraavat neljä tuntia, että päästään niin kuin koko setti läpi, mutta tämä on hyvä tapa silti lähestyä sitä. Mutta jos otetaan nyt näistä kahdesta esimerkiksi, että niin kuin tullaan takaisin siihen, että näet sä, että voisi olla jotain sellaista ikään kuin eläintuotannon muotoa, jossa ne elinolosuhteet olisi niin hyvät, että tämä ei enää päde. Mä kysyisin tästä vastakysymyksestä, että jos mä ostaisin koiranpennun, niin kuinka paljon mä saan tuottaa sille kipua tai kärsimystä, tai kuinka pienen tilan mä saan hänet ahtaa, että se on hyväksyttävää, koska mä tarjoan hänelle sen elämän? Mä en osaa vastaa tähän, muutenkin mehän ei olla tässä ihan niin kaukana jotenkin tässä tuotantoeläinkysymyksessä, kun voisi ehkä mahdollisesti ajatella, koska kyllähän se munkin niin kuin ajatus vaikkapa lihan syömisestä on sellainen, että mä paljon mieluummin syön sellaista lihaa, joka on saanut elää vapaassa, kuin että ostaisin sitä tuotettuna. Mutta tässä tulee mun mielestä heti se, että koko aiheen jotenkin vaikeus, kun mä en niin kuin mitenkään osaa vastaa tuohon tai tuollaista rajaa ei ole. Mutta sitten jotenkin se, jos tuodaan tämä vielä kauemmas siitä sellaisesta vaikeat olosuhteet ja kärsimystä ja mitä ikinä, niin mun mielestä esimerkiksi villan takia kasvatettavat eläimet, jotka sitten vaikka laiduntaa suht vapaasti, lampaat, alpakat, niin niiden osalta mun moraalis jotenkin se menee tosi helposti sinne, että mä en näe siinä, että sitä eläintä ikään kuin hyödynnetään tuotannossa, niin ongelmana mulle se on se, että et otetaan vaikka villaa, niin mulle henkilökohtaisesti mä en näe niin kuin mitään ongelmaa. Mitä sä ajattelet siitä? Mä ehkä kysyn yleensä silloin kuluttajilta, että kuinka paljon ne tietää siitä villatuotannosta. Että onko ne mielikuvat siitä sitten todellisia? Niin, kyllä. Tai tiedetäänkö me, miten alpakoita tai lampaita käsitellään? Aivan. Tai jos ne on suomalaisella tilalla, niin minkälainen se suomalainen tila on? Toki me nähdään markkinointikuvia, jotka on aina upeat. Myös jokaisella Atrian ja Valion tilalla ei ole mitään muuta kuin upeita kuvia. Mutta sitten kun me haastattelen niitä työntekijöitä, jotka on siellä, niin se kuva muuttuu aika pimeäksi. Joo. Ehkä me tästä kysymyksestä jotenkin, tämä jää just ihanasti nyt sellaiseksi, että tulkitsinko mä oikein, että tästä ei päästä ihan sellaiseen jotenkin mustavalkoiseen, että niin kuin oikein väärin. Mä en yritä nyt niin kuin vedättää siinä, että ikään kuin yritän saada vegaani sanomaan, että jossain tilanteessa se eläintuotanto niin kuin on oikein, mutta sitten sä viittasit itsekin tähän vaikka, että kanit tai lemmikkikanit voidaan nähdä niin kuin tuotantoeläimenä. Ja sitten niitäkin tiedän vegaanilla niin kuin olevan. Niin onko se niin ehdoton se jotenkin se sellainen jotenkin ajatus siitä, että eläintuotanto kaikissa muodoissa on niin kuin automaattisesti väärin. Just viitata vaikka tuohon, että olisiko parempi, että lemmikkikani ei koskaan syntyisi, koska se joutuu olemaan ihmisten kanssa. No, tässä on tavallaan kaksi tosi hyvää kysymystä ja mä voin vastata ehkä siihen, että mä jotenkin tykkään, että kun me puhutaan eläintuotannosta,
niin sitten se meidän moraali on sama jokaiselle eläimelle, koska loppujen lopuksi jokainen eläin, niillä on samanlaisia, jos se on nisäkäs, niin tosi samanlaisia kykyjä tuntee stressiä tai kipua. Että onko meillä samat standardit koirille? Että okei, jos me tuotetaan vaikka koiravillaa, niin saadaanko me tappaa koira jossain vaiheessa kuitenkin? Niin, koska se ei enää tuota niin hyvin ja se ei ole taloudellisesti kannattavaa. Joo, ja tässä oli just hetki sitten se yksi sellainen, niin kuin, mikä se kampanjan jotenkin nimi oli, joku onnellisen koiran liha tai joku vastaava tällainen, jossa yritettiin tehdä tätä niin kuin, tietynlaista niin kuin ristiriita jotenkin näkyväksi. Jään tässä heti miettimään sitä, että onko tuossa jotenkin ajatuksena nimenomaan taustalla se, että kaikki elämä on samanarvoista ja näillä on niin kuin kaikki tämä just tämä moraali, mihin viittaat, niin pitäisi kohdella kaikkea elämää jotenkin niin kuin samanlaisena. Onko se toi tuossa taustalla? Ehkä vaan, että tutkitun tiedon mukaan nisäkkäät nyt kokee kärsimystä tosi samalla tavalla. Joo, kärsimystä vai kipua? Sekä että. Loppujen lopuksi se, että kokeeko koira, ihminen tai lammas veitsen viillon samalla tavalla, niin se ero on erilainen. Mutta me ei voida verrata sitä sellaan arvottaa, että mikä kärsimys on nyt vähiten arvokas. Tai että jos mä laitan sut koiran ja lampaan, niin. Ja mun pitäisi päättää, että okei, kenelle mä tuotan 3 haavaa, 2 ja 1. Niin totta kai ihmisenä mä tuottaisin sulle vähemmän, koska mä ymmärrän sua paremmin. Niin. Sä oot mulle tuttu henkilö. Niin. Ja se sattuisi, mutta mä tuottaisin vaikkapa nyt koiralle ja lampaalle. Mutta se, että kummalle mä tuottaisin 2 haavaa tai 1, niin on lammas tai koira, niin tutkitusti molemmat kokee sitä kipua. Niin, molemmat pelkää sitä kipua. Se kipu tuntuu niin kuin tutkitusti heille aika samalta. Että eri stressitilanteet tietenkin eri tavalla, mutta meillä on kipureseptorit, meillä on aivot, jotka vastaanottaa kipuja. Ihan evoluution kannalta se kivun tunteminen on vähän niin kuin must. Se muuten selviää. Joo, se on ollut mulle outoa, tai sehän on, eikö se ole aika tuore ilmiö jotenkin se, että tätä eläinten edes kipuaistimusta niin kun lähdettäisiin tarkastelemaan. Mun mielestä siis tämä outous menee jopa silleen, että käsittääkseni ihan siis lääketieteessä ihan niin kuin vauvojenkin kipuaistimus jossain vaiheessa niin kuin kiellettiin. Tai tämä on mulle vaikea ymmärtää. Mun on hirveän vaikea nähdä, että miksi joku kieltäisi sitä, että elävät olennot niin kuin kokee kipua. Se vaikuttaa jotenkin niin selvältä. Just tässä vaikea evoluution näkökulmasta, että jos se niin kuin tuottaa fyysistä vammaa, niin sitten elävät olennot pyrkii siitä poispäin ja se kipu on niin kuin mekanismi siihen. Se mun mielestä siitä me ei nyt saada varmaankaan minkäänlaista erimielisyyttä aikaan. Se, mikä tuossa vähän kuplii, on se, että varsinkin ihmisen kärsimys on oman ihmiskokemukseni mukaan ja kaiken sen perusteella, mitä mä oon niin kuin psykologiasta pintapuolisesti niin kuin lukenut, en väitä olevani psykologi, mutta että aiheesta nyt paljon hyvää kirjallisuutta on, niin määräytyy tosi paljon ihmisen ajattelun, aikaisempien kokemusten, tunteiden, just tulevaisuuden niin kuin kyvyn hahmottaa jotain, mitä ei ole. Siis tämä on niin kuin ihmisten kognitiivisten toimintojen kautta. Niin jotenkin sit mua ihmetyttää tai oudoksuttaa sit se, että siinä vedetään kuitenkin niin vahvoja yhtäläisyysmerkkejä, että se kärsimys olisi niin kuin samanlaista. Ehkä mun kysymys, että mikä tutkittu tieto todistaisi, että kärsimys olisi jotenkin alempi arvosta tai pienempää? Tämä on hyvä kysymys. En mä pysty tässä mitään niin kuin tutkimusta nyt siteeraamaan sillä, että tässä tutkimuksessa näin sanoin, että tässä ollaan ihan rehellisesti sanottuna vielä niin kuin mun tietynlaisen niin kuin älyilyn äärellä. Mut se kyllä ihmisten kognitiiviset toiminnot nyt eroaa eläimistä, ihmisten niin kuin kyky hahmottaa maailmaa, kyky muodostaa merkityksiä, nähdä, havaita patterneja ja sitten antaa ikään kuin niille merkityksiä, niin ainakin sen, mitä niin kuin ihmisten ajattelusta tiedän, niin siihen tarvitaan se nimenomaan se tietty niin kuin kognitio. Ja eläimillä, jos nyt niin kuin kaikki olisikin samanarvoisia, niin kuin sä tuossa nostit, niin kyllähän se niin kuin koiran, elefantin ja jonkun niin kuin rotan niin kuin kognitiiviset kyvytkin, niin kyllähän niin kuin ikään kuin ne eroaa toisistaan, ne ei ole samanlaisia, niin tämä tuo ikään kuin mulle sellaisen ajatuksen, että ne ei ole samalla viivalla. Ei ne olekaan. Okei, niin samalla viivalla, joo. Niin. Joo, kyllä mä saan kiinni, mutta sitten ehkä mä itse toivoisin, että okei, että
kun meillä on valtavasti tätä tutkittua tietoa. Hmm. Ja meillä on tutkittua tietoa, että esimerkiksi ihminen, jos ihminen kiroilee niin kuin kirosanoilla, joo, niin hän kestää kipua pidempään. Tämä oli siis tosi uusi tutkimus Jenkeissä. Ne testasivat eri sanoja. Mikä oli hyvä? Oliko siellä jotain? Siis ne testasivat, että kiroilee nyt, niin kuin Suomessa ei testattu, mutta että vaikka perkeleen sijasta, niin, kirjoita niin. Kerkele. Ja se kerkele ei vaan toimi. Ja meillä on kyky tähän. Ja me myös pystytään kontrolloimaan kipua, jolloin Ylellä oli tosi hyvä podcast kidutuksesta. Joo. Ja siinä käsiteltiin eläinten kipua. Ja ei pysty tietämään, milloin tämä kipu loppuu. Mm-hmm. Mutta jos sä meet hammaslääkärin, sä oot sellainen, no niin, puoli tuntia ja that's it. Mutta jos eläin on vaikka kivussa, vaikka porsas, jolla Suomessa kastroidaan, urosporsas, kivekset, ei sillä ole mitään käsitystä, milloin se loppuu. Mm. Ja se myös pelko on paljon suurempi. Ihan siis, tämä on vaan sellainen, että kun ei hän tiedä, niin, milloin se loppuu. Hänellä ei ole mitään kykyä pienentää sitäkin stressiä. Joo. Ja niin. Mä oon puhuttu tästä nimenomaista kohdasta aikaisemmin, ja mä jäin silloin miettimään, että mitä toi tarkoittaa. Ja pahentaako se jotenkin se, just nimenomaan se, että se ajatus, että nyt tuntuu tältä ja tämä on ikuista, niin voihan se olla niin kuin noin. Sitten mä tavallaan niin kuin vertailen sellaistakin kokemusta itselleni, että se mitä mä ajattelen siitä kivusta vaikuttaa ihan merkittävästi siihen tunnekokemukseen. Siis mulle just vaikka kylmä vesi on niin kuin mulle paras esimerkki siitä, miten se just se kognitio vaikuttaa siihen fyysiseen kokemukseen niin voimakkaasti. Ja siinä mä oon pystynyt niin kuin itse muuttamaan, siis yllättävän lyhyessä ajassa sen niin kuin kivun merkityksen itselleni. Siis siitä, että tää on henkeä uhkaavaa jotenkin, mä kuolen. Semmoisesta niin kuin kauhusta, semmoista henkeä haukkuvasta kauhusta. Niin siihen on pystynyt niin kuin nimenomaan vaan niin kuin määrittelemällä sen tilanteen itselleen uudestaan. On pystynyt kääntämään sen fyysisen kivun sellaiseksi, että sen merkitys niin kuin katoaa. Että se kipu, mikä kylmästä vedestä tulee, niin muuttuukin kihelmöinniksi. Ja se on mulle sellainen jotenkin niin kuin isoin kysymysmerkki tai isoin osoitus siitä, että se ei niinkään se, mitä me tunnetaan, aiheuta niitä meidän kokemuksia vaikka kärsimystä, vaan se, mitä me ajatellaan siitä, mitä me tunnetaan ja mikä meillä tulee vastaan. Niin tämä on se mun jotenkin se kela tuossa, että miksi mä olen skeptinen sen suhteen, että se semmoisen ikään kuin eläimen kärsimys olisi samalla viivalla tuossa suhteessa. No, mutta tässä mä ehkä argumentoin, että ihminen voi myös nauttia kivusta. Niin. Lainaten Kääriä ja Erika Wigmania, ja kipu kiihottaa. Niin, nimenomaan. Että me löydetään joka on paljon yksi esimerkki tosta. Kyllä, että me löydetään paljon esimerkkejä, mutta se ei ehkä jää tässä vaiheessa kiinni siitä, että nyt mikä se kipu on nyt arvokkain, ja että jos koirien kipu on nyt arvokkain, niin tapetaan kaikki ihmiset ja koirat johtaa maailmaa. Sehän ei ole se meidän nyt Viral Vegansin, missä mä toimin, niin se on varmaan nyt, että tämä ei ole nyt se teidän. Se ei ole se meidän. Okay. Ne on ne kanat. Hyvä, että me saatiin tämä nyt ainakin sorrattua nyt tässä. Et se on vaan se, että jos ei tarvitse tuo, jos sulla ei ole itsesuojelua tai että sun ei nyt ole, että me ei ole pakko tappaa näitä eläimiä tai tätä eläintä, niin miksi tuottaisi sitä kipua tai kuolemaa? Joo, ja se on toistuva just nimenomaan, että kivun vähentäminen silloin, kun se on mahdollista, niin se muuttuu velvollisuudeksi, jos mä saan tuosta kiinni oikein. En mä ehkä koe, että se on vaan mulle oikeudenmukaisuus. Okay. En mä koe, että mä oon ehkä velvoitettu, ja kyllähän vegaanin ruokavaliossa usein nostetaan, että vaikka hyönteiset, toki, että sekä ei ole uhriton, ja että olisi se kiva välttää sitä, ja mä vaikka tutustuin, että mitä tekee kemikaalit hyönteisille. Ja mä yritin katsoa, että okei, no, että kertooko ne vaikka sivusto, joka tuottaa näitä kemikaaleja, jotka tappaa hyönteisiä pelloilla. Mitä se tekee niille hyönteisille? Niin se on kliinisesti selitty, että vaan hyönteinen tuhoutuu tai tiedätkö, niin kuin, kyllä. Se poistuu. Tai tiedätkö, vähän niin kuin eläimetkin poistetaan. Niin kyllä. Et kyllähän mä välitän, mutta se ei ehkä mun velvollisuus. Okei.
Joo, ja tuossa mun mielestä se hyönteiset on vielä hyvä lisäesimerkki sinne janan vielä sinne vielä ikään kuin vähemmän kognitiivista kompleksisuutta ja semmoista jotenkin, että minkälaista, että pystyykö Heinäsirkko tekemään podcastia tavallaan. Se on vähän, se on siis myönnän avoimesti, se on tosi ihmiskeskeinen ja vähän sellainen jotenkin omaa olemisen tapaa korostava. Tai se, että mä arvotan aika paljon enemmän tätä ikään kuin ihmisten kykyä kaikenlaiseen tämmöiseen niin kuin monimutkaisuuden tuottamiseen, kun sitten siitä tavallaan elämäntapaa olla. Ja mä tiedän, että siinä on tietty ristiriita. Mutta siinäkin, että miten sä selittäisit siitä, että tutkimuksissa on löydetty, että tietyt hyönteiset kestää pidempään vaikka tiettyä heille kipua aiheuttavaa ärsykettä, kun heille on annettu kivun lievennystä? Ei siinä ole mun mielestä mitään ihmeellistä. Niin. Kyllähän niin kun, siis, jos kipu on vaan jotakin reseptoreiden tuottamaa asiaa ja sitten niihin reseptoreiden voidaan vaikuttaa, niin ei siinä ole mun mielestä mitään aivan niin, että sä vedät sen rajat, se ei ole vielä kärsimystä. Niin, tai mä en niin kuin tulkitse sitä silleen, että mulle kipu ja kärsimys ei ole sama asia. Miten sä tulkitset sitten vaikkapa nisäkkäiden kädellisten kärsimystä? No se tulee mulle just nimenomaan sen sellaisen niin kuin ajattelun, monimutkaisuuden tai ajattelun jotenkin konseptuaalisen kehittyneisyyden kautta. Että onko se vaan nimenomaan sitä sellaista reaktiota siihen, että kun tökätään, niin sitten reagoin siihen vai että onko siinä jotain niin kuin isompia merkityksiä. Ja tämä on, niin kuin sanoin tässä alussa, että mä yritän ajatella tätä itselleni auki. Mä en väitä, että tämä olisi mulle nyt jotenkin selvä asia tai että mulla on nyt tästä maailman selitys, vaan mä yritän sitä tässä niin kuin ymmärtää. Mutta jotenkin se, ehkä mä niin kuin sanoisin, että se tulee varmaan siitä ihmisen kaltaisuudesta, mikä on tosi ihmiskeskeistä. Sitähän se niin kuin on. Ja siitä me päästään tähän seuraavaan aiheeseen, mitä kuulijat toivovat, että tässä käsitellään. Ja se on se, että miten me vältetään sitten se tämä eläimen tulkinta tai eläimen käyttäytymisen tulkinnan ihmiskeskeisyys silloinkin tai erityisesti silloin, kun meidän tarkoitus on niin kuin hyvä. Eli siis ihan äärimmäinen esimerkki, että tämä on ehkä huono, mutta jotenkin se sellainen, että ulkona on kauhea keli, kylmä ja märkä, niin totta kai jotenkin, jos mä lähestyisin sitä puhtaan ihmiskeskeisesti, eli että mullahan olisi kauhea olla tuo, niin pitäisikö mun nyt vähentää sitä jotenkin sitä kärsimystä ja tuoda eläimiä jotenkin niin kuin sisätiloihin lämmittelemään, niin jotenkin toi niin kuin ääriesimerkki siitä tavallaan siitä, että miten se ihmiskeskeisyys voi niin kuin johtaa harhaan, mutta mun mielestä siinä on paljon niin kuin sellaisia houkuttelevampiakin virheitä tai helpompia virheitä, mitä siinä voi niin kuin tehdä. Joo, ja siis kyllähän moni sanoo, että pitäisikö nyt vegaanien pelastaa kaikki niin tuotannossa hyödynnettävät eläimet tai tuoda peurat sisälle. Niin. Ja tietenkin mä vedän sen rajan siihen, että mulla ei ole mahdollisuutta vaikuttaa kauheasti siihen, mitä tapahtuu nyt mun kuplan ulkopuolelle, muuten kuin mun aktivismin kautta. Ja mun prioriteettina on vähän se, että okei, mitkä eläimet on siinä asemassa, että mä koen sen kivun kärsimyksen tai stressin niin epäoikeudenmukaisuutena, että se on mun prioriteetti nyt kiinnittää siihen ihmisten huomioon. Miten sä teet sen niin kuin arvioon, että jos sama kysymys takaisin sulle, minkä sä kysyit, mutta jotenkin hetki sitten, että miten, jotenkin, niin kuin, miten sä arvioit nyt sitten sen, että näihin kiinnitä huomioon, noihin en? No, mä mietin vaikka sitä, että siis määrällisestihän kalat. Joo. Se, miten he kuolee, niin he joko tukehtuu tai jää toistensa väliin. Jää toistensa väliin? Siinä kun heidät vaikka trollataan vedestä ulos. Niin siis kalastuksessa. Joo, kyllä. Hyvä tarkennus. Niin ihmisten ruuaksi tai vaikka turkistarhojen ruuaksi, niin sehän on määrällisesti suurin. Mutta esimerkiksi meillä ei käytä siihen niin paljon resursseja ihan ajallisesti tai rahallisesti sen takia, koska ihmisillä on tosi huono empatiamahdollisuus tarttua siihen kärsimykseen. Kalojen kärsimykseen. Joo. Joo. Et vaikka se on, että esimerkiksi eläinten hyvinvointikeskus on puhunut, että se ei ole vain niinku kipua, vaan se on kärsimystä. Ne on niinku sanoneet monesti, kun siitä puhutaan jatkuvasti, että kokeeko kala kärsimystä. Niin me puhutaan enemmän niistä näkökulmista, mistä nyt ihmiset saa helpoiten kiinni. Ja broilerit on vaikea, mutta siitä me yritetään aina nostaa, kun siihen pystyy. Mutta lehmät, siat, niistä on eniten myös tutkimuksia, mihin pääsee käsiksi. Niin niistä myös helpointa puhuu. Ja se on vähän sellainen, että okei, ne ihmiset, jotka jättää pois naudanlihan tai sianlihan, niin tosi todennäköisesti jättää pois myös broilerin. Okei.
ihan... Slippery slope. Se on tämmöinen niin kuin drug. joo, kyllä. Aika jännä. Joo, tuosta tutkimuksesta tuli mieleen, tuossa mä just juttelin tuon eläinlääkäriopiskelija Mima Jämsän kanssa, ja hän mainitsi tuosta, että koirista, kun puhutaan vaikka just nyt lääketieteellisestä tutkimuksesta, että miten niin kuin eri eläimistä on tutkimusta vaikka, niin koirista on aivan valtavasti enemmän kuin kissoista esimerkiksi, mikä oli mulle niin kiinnostava tieto, mutta toi samaistuttavuus, että mitkä eläimet on meille niitä niin kuin, niin kuin samaistuttavia, niin mun mielestä se on tosi kiehtova. Kyllä. Ja se on tavallaan tosi ymmärrettävää, että jos et sä, tai meillä on tämmöinen empatian läheisyysperiaate, että okei, mitä kauempana tämä kärsimyksen kokija on, se vähemmän me välitetään, mitä erilaisemman näköinen hän on, se vähemmän välitetään. Joo, ja se näkyy siis, kyllähän se näkyy tuossa metsästysskenessä, metsästysvastaisessa aktivismissa ja siinä, mistä me puhutaan. Tai mistä julkisuudessa, mitä nostetaan esiin, ja se tavallaan se metsästä ja ärsytyksestä syntyvä karikatyyri on se sellainen tietty söpöt eläimet, ikään kuin että söpöjä eläimiä puolustetaan, ja vaikka se onkin karikatyyri, vaikka se on kärjistys, niin tuossa ikään kuin vähän niin kuin, että onhan siinä joku osa niin kuin totta. Niitä kyllähän metsästystä vastustetaan enemmän kuin kalastusta. Aika lailla, joo. Mm. Toki siis sanottakoon, että kyllähän kalastuskisojakin esimerkiksi kritisoidaan, eli ei ole kyse siitä, että se olisi jotenkin täysin silleen, niin kuin out of the hook, jos tällaista termiä voi tässä yhteydessä käyttää, mutta että se on, monella se on, vaikka se on niin kuin eri asia. Tai sanotaan, että kyllä ei kalan tappaminenkaan ole kyllä helppoa ihmisille, että kyllä siellä on se joku tietty empatia. Mutta sitten kun menee kysymään, että voisitko ampua vaikka niinku peuran, niin sitten se on lähes kaikille, se on huomattavasti paljon vaikeampaa, mikä on jännittävää. Joo. Mä luin ihan tässä ennen kuin sä saavuit tänne meidän studioon, niin kirahvien nyt niinku kannojen harventamisesta. Joo. Ja mua kiinnosti, että minkälaista sulla olisi kirahvien ampuminen versus peurojen ampuminen? Äärimmäisen hyvä kysymys. Ja mä en ole ihan täysin vielä saanut sorteerattua itselleni sitä sellaista just ton tyylisen metsästysmatkailun tai trofeemetsästyksen, if you will, niin ikään kuin ajatusta tai että olisiko se mulle helpompaa tai vaikeampaa. Siis ihan rehellisesti niin se iso koko on siinä se niin kuin isoin ero. Ja sit ehkä se, jos mentäisiin siitä vielä niin kuin eteenpäin, että ampuisitko elefantin, niin siinä alkaa tulla se kognitiivinen niin kuin tietämys siitä, että minkälainen se ikään kuin elefantin sisäinen maailma niin kuin on ja kuinka paljon ne tietää, muistaa, miten ne niin kuin käyttäytyy. Niin siinä mennään mulla semmoisen niin kuin rajan yli, että sitä mä en, sen mä tiedän, että en mä lähtisi, niin kuin, jos se olisi edes teoriassa mulle niin kuin mahdollista, mitä se nyt todennäköisesti ei ole, niin sitä mä en lähtisi tekemään. Kirahvi on mulle niin paljon lähempänä sitten just kuitenkin jotain tuollaista sorkkaeläintä. Ja mulla ei ole siihen sellaista, tiedätkö, jotenkin niin semmoista myyttistä suhtautumista, että et varmaankin pystyisin, mutta siinä on tosi, tosi paljon reunaehtoja. Siis missään tapauksessa mä en lähtisi silleen, että nyt tuli mahdollisuus ampua kirahvi, anything goes. Et missä millä tahansa niin kuin asetuksilla lähtisin niin kuin safarille ja niin kuin suoritetaan. Ei missään tapauksessa, vaan että jos mä lähtisin siihen, niin mä lähtisin ottamaan aivan niin kuin helvetin tarkasti selville sen paikallisen jotenkin kannan tilannetta, miksi niitä siellä niin kuin metsästetään jotenkin ylipäätään, että onko sille perusteita. Että jossain vaikka, niin kuin, siis, ja tämä on nyt vähän ristiriidassa sen elefanttiasian kanssa, mutta että esimerkiksi joillakin alueilla niin kuin elefanttien metsästäminen vaikka sen kannalta, että saadaan ne jotenkin mahtumaan samalle alueelle ihmisten kanssa ilman niin kuin massiivista konfliktia, niin niiden tiettyjen yksilöiden ampuminen on niin kuin välttämätöntä. Silti mä en halusin tehdä sitä, mutta mä lähtisin selvittämään, että onko kirahvin osalta tällaista dynamiikkaa niin kuin olemassa. Että onko siinä ikään kuin mitään sellaista muuta perustetta kuin se, että ammutaan. No sitten tietysti se, että mihin se raha menee, joka siitä ikään kuin syntyy. Tämä on ollut käytännössä maksullista. Toihan ei missään niin kuin olosuhteessa tai tilanteessa olisi semmoinen, että tervetuloa tänne meille kokeillaan vaan, että niillä on ikään kuin rahallinen arvo, niin se, että mitä tällä rahalla tehdään, niin se on tosi iso kysymys siinä. Ja sen mä toki tiedän, että ei noissa se niin kuin liha ikinä hukkaan mene, vaikka se ei minulle tulekaan, vaan että mihin se niin kuin eläin sitten niin kuin päätyy. Niin tällaisia kysymyksiä mä lähtisin siinä ikään kuin selvittämään ennen kuin mä osaisin siihen niin kuin vastata. Mutta ihan siis tämä oli vähän pitkä vastaus siihen peruskysymykseen, että
ei siinä pohjimmiltaan niin kuin vaikka hirveän verrattuna niin ole sitten kuitenkaan muuta eroa kuin, niin kuin isompi koko, mikä jostain syystä tekee ihmisille niin kuin näköjään siitä tappamisesta vaikeampaa. Ja sitten se tietty myyttinen tavallaan niin kuin sarjakuva, tarina, elokuva niin kuin kuvasta. Niin. No, tässä tapauksessa, mitä heille tehtiin, niin heille testattiin sitä just immunocontraceptive rokotesta. Eli sterilisaatiorokotus. Niin, mä tutustuin, kun me viimeksi puhuttiin ehkä 1,5 vuotta sitten tästä. Mä vähän katsoin, että missä on edistytty. Niin siellä testattiin, että siellä oli parikymmentä kirahvia ja sitten testas. Ja he oli siellä, se toimii. Mutta heidän kohdalla se, mitä ne testas, niin sitä he ei voinut olla satavarmoja, että jos me haluttaisiin nämä yksilöt vielä, että ne synnyttäisikin, niin saako sitä takaisin. Miksi me haluttaisiin? No siinä saattaa olla sellainen, että nyt me halutaan vaikka 8 vuodeksi kannat pienemmäksi sitten taas. Tiedätkö, se oli vaan siis tutkimusasetelma. Niin, he vaan kertoi, että sitä ei vaan saa takaisin välttämättä. En ole biologi, mutta make sense. Kyllä, mutta siinä tosiaan siis se oli rokotteen kautta, eli heitä ei leikelty, koska he kokee sen epäeettisenä, että sä lappaat villieläimen, asetat kirahviin operaatiopöydälle siinä, niin vähän make sense. Joo, vähän pyörittelen silmiä tuossa. Okei, siis no joo, tämmöisessä, mikä se on intrusiivinen suomen kielen sanoisi, se niin kuin, siis leikkaustyyppisessä jutuissa, niin totta kai niistä tulee kaikki tällaiset, että niistä toipuminen on oikeasti niin kuin isompi asia kuin se, että se tehdään kemiallisesti, mutta muut jotenkin mun mielestä vaikka moraalisesti, niin kemiallinen kastraatio tai niin kuin kirurgin kastraatio on mulle ihan samat asiat. Mulla ei ole, niin kuin, että mä en näe niissä niin kuin mitään eroa. No, kyllähän ne on niin kuin myös sellainen muuten kuin sen just eläimen kokeman operaation ja sen jälkeisen tai sen stressin, niin sehän on se ainut ero siinä eläimelle. Niin, joo, kyllä. Tai sitten just se toipuminen periaatteessa. Kyllä, siitä, se niin on pahempi, just, jos leikkaa. Me ollaan siinä sun kanssa samanlaisia, että mun mielestä villieläinten nappaaminen kiinni ja heidän operoiminen ei ole, eikä se ole tutkijoidenkaan mielestä oikein. Joo, just näin. Okei, tässä ollaan tämän äärellä, että vaikka tuommoinen sterilisaatio, kannanhallintamenetelmä, niin se on niin kuin teoriassa mahdollista. Mä ajattelin näistä asioista niin sellaisen jotenkin nykyhetken parantamisen kautta, että et mä en ole tuossa suhteessa ollenkaan sitä mieltä, että se tavoite olisi välttämättä se, että ei tapeta, koska niin kuin nyt varmaan arvaat, niin se ei ole mulle se niin kuin juttu. Tuossa musta tuntuu, että toi on vaan niin kuin vaikeampaa tehdä sitä samaa ja epävarmempaa. Siinä on paljon enemmän niin kuin kysymysmerkkejä siitä, että jos me halutaan 8 vuodeksi niin kuin kantaa alas, niin sitten me ammutaan sieltä tietty määrä niitä niin kuin yksilöitä pois ja sitten niin kuin se on se, miten luonto sen niin kuin tekee. Niin mä en jotenkin näe, että miten se niin kuin sterilisaatio olisi sitten millään tavalla niin kuin parempi vaihtoehto. Niin, sehän on tosi, me ollaan puhuttu just, mä en muista puhuttiinkohan me edellisessä osassa, että supikoirien kohdalla, kun se kanta on niin suuri, niin se rokote nyt ei ole tällä hetkellä se, että sitä edes mietittäisikään, että se tappaminen ja siinähän se tulee, että mä keskustelin yhdessä vegan-ryhmässä, että okei, Pekka Haavisto sanoi yhdessä presidenttitentissä, että hän tappaisi ne sudet, jotka estää nyt vaikka, tiedätkö, lasten turvallisen, ainakin henkisesti turvallisen. Joo. Oho. Ja sehän herätti tosi monessa sellainen, että okei, Pekka Haavisto ei ole eläinten ystävä. Joo, ja tässä tekisi mieli niin kuin jatkaa. Mitä sä ajattelet tuosta? Joo, ja siis mä haluaisinkin nostaa, koska mun mielestä tämä on niin tärkeää. Ja se ei ole jälleen kerran musta valkoinen, että mä oon sillä okei, toki, että jos sun lapsi joutuu ottaa taksin, niin tilanne ei ole hyvä. Joo. Et se ei ole kestävä. Ja jossain vaiheessa saattaa käydä kaltoin, ja mitä sitten käy? Niin. Ja sitten yksi mun noin tuttava, joka myös aktivisti nosti esille, että mitä mieltä metsästä olisi siitä, että kyllähän vaikka joku nauta tai hevonen on tappanut ja satuttanut enemmän ihmisiä kuin susi viimeisenä vaikka nyt 100 vuotena. Ihan reilusti. Että silti meidän suhtautuminen susiin ja mahdolliseen tiedätkö, loukkaantumiseen tai puremaan on paljon voimakkaampi. Ihan totaalisen eri. Joo. Mikä siinä on sun mielestä? No siis ensinnäkin on, näin on. Ja mun mielestä se ei ole mitenkään rationaalisesti selitettävissä. Tai että ei ole sellaista jotenkin, että koska nyt niin kuin näin, niin siitä johtuen niin kuin loogisesti näin. Ei, kyllä se on ihan totta. Ja se on mun mielestä ihan linjassa sen kanssa, että ihmiset ei suhtaudu uhkiin rationaalisesti missään asiassa.
ei ole, mä, no, tekee mieli kärjistää, mutta mä en pysty keksimään niin kuin yhtään asiaa, jossa ihmiset niin kuin kävisi sellaista rationaalista analyysiä, jossa ne kävisi niin kuin läpi sen uhan suuruuden ja tapahtuman todennäköisyyden, ja sitten tekisi siitä semmoisen rationaalisen päätöksen, ja sitten niin kuin toimisi sen perusteella. Ja absurdi, siis autothan, tai autoiluhan on tietysti, että jos nyt oikeasti pelottaa joku, niin varmaan kannattaisi pelätä sitä niin kuin liikennettä tai näin, ja ei sitä kukaan pelkää, että se pelon tai miksi näin on, niin toki pitää ymmärtää sitä, että miten ihmiset niin kuin ylipäätään pelkää, että ei se, ole, se ei ole rationaalista, näin se on. Ja yksi iso tekijä siihen on se tietty niin kuin kontrolli, se, että onko tämä minun käsissä, onko tämä vaikutukseni niin kuin kehässä, ja jos ei ole, niin sitten se tuo heti sellaisen niin kuin massiivisen kertoimen siihen, että se just, että joku eläinten hoitaja jää vaikka just jonkun lehmän tallomaksi, niin se on niin kuin itse vapaaehtoisesti mennyt sinne, se on pystynyt tekemään vaikka mitä niin kuin sen tilanteen niin kuin estämiseksi ja on niin kuin tietyllä tavalla niin kuin itse sen, siinä kontrollissa. Mm-hmm. Ja sitten taas tämän suden osalta niin se kaikki kontrollimahdollisuus on otettu niin kuin pois. Mm-hmm. Eli on niin kuin päinvastoin on niin kuin tehty oikein niin kuin kunnolla esteitä sille, että minkäänlaista tällaista niin kuin suoraa vaikuttamista ei saa olla, koska siinä on se just se moraalinen ongelma, mitä monet näkee. Niin. Mä ehkä vielä niin kuin palaan tässä vielä siihen kirahviin, koska se oikeastaan liittyy tähän myöskin. Ja palaan siihen niin kuin sen verran vielä, että kun mietitään jotain tällaista, mitä me voidaan tämmöisistä niin kuin eläintilanteissa tehdä, vaikka luonnon eläinten suhteen, niin se mun yksi iso kerroin siinä on se ihan niin kuin realismi, arkirealismi. Eli miten me voidaan saada joku lopputulos niin kuin aikaan. No ihan ensimmäiseksi pitäisi tietysti olla samaa mieltä suurin piirtein samaa mieltä, että mikä se niin kuin haluttu lopputulos on. Mutta jos lähdetään vaikka tästä, että halutaan, että olisi mahdollisimman niin kuin suuri kirahvi kanta Afrikassa, no, tai jo sillä tavalla, että se tulisi, ne ihmiset niin kuin tulisi toimeen sen verran hyvin sen kannan kanssa, että ne ei ala esimerkiksi vaikka niin kuin salametsästään niitä. Koska sehän on nyt vaikka niin kuin monen just megafaunan ja suden suurin uhka. Niin mä tuon tämän Suomeen, niin mun tavoite Suomessa tai mun mielestä se niin kuin suden osalta hyvä tilanne Suomessa olisi se, että meillä olisi niin kuin mahdollisimman suuri susikanta siten, että me tullaan niin kuin ihmispopulaation ja susipopulaation niin kuin välisessä tietysti niin kuin yhteisölossa niin kuin jotenkin toimeen. Niin se on se mun niin kuin tavoite. Ja tässä päästään siihen realismiin, että jotenkin meidän pitäisi saada se aikaan siten, että me huomioidaan myöskin niin kuin ihmisen käyttäytymisen niin kuin realismi, todellisuus. Ja vaikka niin kuin niinkin yksinkertainen asia kuin raha. Että sehän tulee suoraan näistä kansainvälisistä suojelusopimuksista, että onnistuneen suojelun edellytys on se, että sillä on niin kuin ekologinen pohja. Että niin kuin biologia toimii, että susia pitää olla X määrää, että se biologia voi niin kuin pelata. Että se kanta voi pysyä niin kuin terveenä. Sitten siinä on ekonominen niin kuin puoli, ja se näkyy tuossa Afrikka-touhussa niin kuin ihan erityisesti. Eli että se taloudellinen niin kuin arvo, se on niin kuin onnistuneen suojeluedellytys, ja sitten siinä on se sosiaalinen niin kuin puoli. Eli että ihmisen on tultava sen eläinporukan kanssa toimeen. Ja tämä, että miten me saadaan tämä yhtälö niin kuin toimimaan, niin se on kyllä kiehtovaa kamaa. Ja se, miten me ollaan nyt tällä hetkellä sitä Suomessa tekemässä, niin se on verrassa aivan päin helvetti. Siis aivan tuhannen päin helvetti. Mä tykkäsin, kun sä puhut realismista kuin kokoomuksen poliitikko, tiedät, että sä painotat sitä. Niin. Ja siis mä joo, myönnän. Joo, kyllä. Ja mun ehkä kritiikki on sellainen, että eihän, ehkä tuossa oletus, että on vain yksi todellisuus ja vain yksi realismi ihmisillä, joita meillä on lähes 6 miljoonaa Suomessa. Joo, ja ehkä hyvä tarkentaa tuohon siis just se, että en mä sano sitä, että realismi olisi sitä, että mun mielipide on nyt se, joka tässä niinku pätee, vaan realismi esimerkiksi niinku ihmisen psykologian niinku suhteen. Siis silleen, että jos me sanotaan niinku muille, että ratkaisu susikonfliktiin on se, että alat sietää sutta, niin se on sama asia kuin sä sanot naiselle, että älä pelkää niinku kaupungilla. Että menet vaan kaupungille, etkä pelkää. Ei se ole mitään. Tilastot täyttää, että ei ole mitään hätää. Ja sitten niinku tähän tietysti on parempi vasta-argumentti naisella kuin niinku suden metsästään, mutta you get the point. Niin, hankala tuosta sellainen kahden miehen välisesti jatkaa niin, tuolla argumentilla. Mä vien sen toiseen suuntaan. Mä vien sen, että tota mun entisellä kumppanilla on kanaja,
jotka asuu semmoisella hänellä sekä sisällä, että heillä on pääsy myös silloin, kun on mahdollista ja ei vaikka saada niin ulos. Mm-hmm. Ja sillä alueella on sekä lintuja, jotka vois napata ne kanit mm-hmm. silloin, kun ne on ulkona, sekä myös käärmeitä. Ja vielä käärme semmoinen, joka on suojeltu. Onko se nyt... Siis kyy vai myös kyy, mä? Joo. Niin sitten siinä on, ollaan siinä tilanteessa, että totta kai se ärsyttää, että siinä on toinen eläinyksilö, joo. joka voi viedä ja tappaa tosi kivuliaasti mm-hmm. sulle rakkaan perheenjäsenen siinä mielessä. Mm-hmm. Ja siinä oli semmoinen, että mitä tehdä tämän tavallaan suunnattoman vitutuksen kanssa. Että sä et voisi edes kunnolla puolustautua, koska sä et saa tappaa sitä, joo. Jos vaikka se olisi tulossa hyökkää tai mitä liian. Ja meillä ratkaisuna oli tietenkin aika helppo, mikä ei ole ehkä nyt susienkaan samalla, että silloin aidattiin koko se piha. Kaivettiin siihen, tiedätkö, se puoli metriä sisälle, joo. laitettiin verkkoa, aita semmoinen kanala, tosi tiheä. Ja sitten se oli semmoinen turvallinen olo. Vasta sitten tuli turvallinen olo. Eikö, joo. Ja tätähän niin kuin kyllä ehdotetaan siis niin kuin vaikka susipolitiikassa tai susikysymyksessä ratkaisuksi myöskin, että just nämä aidat olisi nyt sitten se ratkaisu, mutta sitten jotenkin, että tämä palaa nyt taas tähän kokoomuspolitiikan realismiin, tai ehkä keskustapolitiikon, en tiedä nyt minkä poliitikon niin kuin suulla tässä nyt puhutaan, mutta jotenkin just se, että siinä pitää niin kuin ymmärtää ne skaalat, vaikka sen realismin osana, että just, että joo, tuossa tilanteessa, jos yrität puolustautua niin kuin käärmeiltä, niin aita ehkä toimii. Mm-hmm. Linnuilta ehkä, ei vaan teittekö se ihan häkin sinne. Siellä oli sitten semmoinen lintuverkko. Joo, niin aivan. Eli se oli häkki siis toinen sana. No siis semmoinen vaan niinku piha, jonka aidan niin, toisesta niin. päätyy tuli vaan semmoinen verkko. Kyllä, mutta sitten puhutaan nyt, että arvaan, että 10x10 tai 10x20 metriä. Luokkaan. Joo, hiukan pienempi. Joo, just näin. Niin tässä ikään kuin, sit, jos tota lähtisi vertailemaan nyt vaikka siihen susikysymykseen, niin sitten sit se, että joo, just näin. Eli sitten, että okei, toi, mutta sitten niin kuin, toi, mutta 4 kilometriä aitaa, niin. jota pitää niin kuin ylläpitää jatkuvasti, niin siinä tullaan just siihen, että ei enää ole niin kuin mahdollista. Se ei ole niin kuin realismia, että se toimisi yksin. Mä voin rehellisesti sanoa, että kun mun asiantuntijuus on etenkin tuotannossa hyödynnettyihin eläimiin, että mulla ei olisi mitään ratkaisua niin. susi-ongelmaa, mutta mä voin vaan sanoa sen, että mä näen sen huolen. Joo. Ja jos mulla olisi lapsi ja se olisi sillä alueella, missä on susi, tietenkin olisin huolissani. Joo, ja siksi mä en halua vähätellä kenenkään huolta siitä. Joo, että se ei ehkä auta sellainen niin, mutta ei ollut mitään hätää viimeisen 150 vuoteen. Niin. Se pitää paikkaansa, mutta se huoli on aito. Niin kyllä just näin. Ja siinä on vielä lisäksi toi, että miksi ei ole susi syönyt Suomessa. Ihmisiä on paljon kiinni siitä, että ne tapettiin kaikki. Että ei ole ollut susia, jotka voisivat syödä ihmisiä. Että niin kuin tämäkin puoli siinä on. Että jos joku heittää ton, että ei ole 100 vuoteen syönyt, niin that was the goal. Niin, tai kun tästä tuleekin se, että tämä on niin vaikea keskustelun aihe, koska tästä pitäisi tietää niin paljon, joo, ja siksi meillä on tutkijoita, ja siksi meillä myös konsultoidaan niitä, vaikka myös metsästäjiä, koska halusi vegaaniaktivisti tai ei, niin metsästäjällä on tietoa, mitä minulla esimerkiksi ole. Mä arvostan kyllä tuota, ja toivoisin, että me pystyttäisiin kääntämään se myös toisinpäin silleen, että nythän tämän hetken ongelmahan on just se, että me ajatellaan nimenomaan, että koska me ollaan vastakkain, niin meidän pitää nyt niinku estää toista sanomasta toista, ja sitten se johtaa siihen, että just nämä pointit, mitä sä oot vaikka tuonut esiin, että tästä niin kuin eläintuotannosta, niin ei niitä haluta kuunnella, koska sä olet väärän niin kuin joukkueen edustaja, niin se toisinpäin käännettynä niin on aika. Mutta siis mä voin rehellisesti sanoa, että kyllä mä ymmärrän, miksi sekä metsästäjät että vegaaneja vihataan, koska ne äänekkäimmät on ihan helvetin. Mä voin sanoa, että olen nähnyt kommentteja, jotka mun tulee sellainen, että ei ihme, että joku vihaa vegaaneja. Joo, että mulle on kertonut yksi aika iso vaikuttaja, joka ei ole täysin vegaani, mutta pyrkii niin kuin 99% siihen. Ja se on vielä ruokavaikuttaja, joten se on tosi iso vaikutus. Niin hän sanoi, että hänellä on tullut yksi ihminen tosi vihaisesti kommentoimaan, että nyt sulla oli tässä hunajaa ja sä olet murhaaja ja sä olet sitä ja tätä ja tätä. Mikä on sellainen ehkä huonoin aktivismi. Joo. Ja samalla metsästäjät voi tulla vaikka mun postauksiin, että helvetin viherpiipertäjä. And they do. Niin, no tietenkin. Siellä on Jarkot ja Pertit tosi usein, valitettavasti, vaikka
mä ilomielin kävisin keskustelua. Joo, ja se on ehkä tässä nykyajassa mulle yksi surullisimmista ilmiöistä on se, että ihmiset, jotka, joille on joku asia tosi tärkeä, olkoon se nyt metsästys tai veganismi, niin edistää sitä tavoilla, joista on merkittävää haittaa sille elämäntavalle niin kuin itselleen. Että tästä me ollaan puhuttu joskus aikaisemminkin, että toi on minusta niin kuin tyhmää ja sitä kyllä mä toivon, että mä oon ihan niin kuin pieneltä osalta osannut vaikka metsästäjän puolesta niin kuin tehdä sitä näkyväksi, että jos te käyttäydytte näin, niin te olette niin kuin suurin uhka metsästyksen jatkumiselle Suomessa. Ei ole suurempaa ikään kuin uhkaa kuin se. Toki tilanne on monelta osin niin kuin hankala ja niin kuin huono, mutta se oma käytös siinä kuitenkin on se, mikä on jokaisen omissa käsissä. Kyllä, ja mäkin haluan murtaa sitä, että mä en ole piirtämässä mitään ikonia tästä itsestäni, että holier than thou, koska mäkin on, me tutustuttiin sun kanssa Aleksi siitä, että tein paskaa viestintää metsästyksestä, tai metsästys vastaa, että en käyttäisi samaa tapaa, ja monella ehkä särähti korvaan, että okei, miten vegaaneja nyt voi olla kaneja lemmikkinä. Ja niin. Mä kerroin sulle ennen kuin me aloitettiin. Joo. Että mun mielestä siis kani ei pitäisi olla lemmikki. Ja tää on piste. Kyllä. Nyt, niin, tai, se mä en saa nyt niin kuin tätä yhtälöä toimimaan, että sulla on kani, mutta sä oot sitä mieltä, että sellaisia ei pitäisi olla. Niin joo, mulla on tällä hetkellä sijoituskodissa. Mä en ole vielä päättänyt, että pidänkö hänet ja tarjoan hänelle. Mistä se on tullut? Se tuli vaan toisesta kodista, jolle häntä ei saatu yhdistettyä. Kanit on tosi vaikea yhdistää toisiinsa. Eli siis siellä oli kani valmiina ja tämä ei tullut toimeen. Joo, ei vaan tullut. Se ei ole koirien kanssa tuntuu olevan paljon helpompaa. Et koirat vaan näkee, että wow, mitä ihmettä on, lajitoveri. Niin kanit on vaan sellainen, että tapan sut. Haista paska. Aivan niin, muuten on. Niin sitten hän on täällä ja mä mietin vielä, että koska kanilla pitää olla kaveri, niin teenkö sen, riittääkö mulla aika, olenko tarpeeksi hyvä tavallaan hoitaja. Mitä sanaa käyttääkään. Okay. Mutta siis kani on eläimenä täysin sopimaton kerrostaloon. Ja tämä on läppä, koska mä äänitin podcastin 1,5 vuotta sitten Heli Mäenpään kanssa, jolla on semmoisen seniorikoirien semmoinen loppukoti, saattohoitotyylisesti, he ovat niin kuin sairaita ja hän hoitaa. Niin hän sanoi mulle, että hän ei näe, että voisi olla mitenkään lemmikkikaneen ihmiselle. Ja mä olin sellainen, no musta olisi kiva löytää joku, tiedätkö, kompromissi. Ei oo. Kun kani ei sovi, kani tarvii jatkuvasti kaivuutilaa. No parketin läpi on hankala kaivaa. Niin. Jos sä tarjoat sille ulkotilaa, niin se tarvii paljon enemmän kuin sä pystyisit ikinä tarjoamaan sille kunnolla. Se tarvii lajitovereita monikossa. Se on yhdyskuntaeläin. Tosi moni pitää sitä yksin, tosi moni pitää häkissä. Se on vaan niin kuin eläinrääkkäystä. Voin suoraan sanoa, että jos pitäisit koiraa häkissä, niin niin. Se ei koiralle tai millekään eläimelle ok, mutta kanella on jatkuva tarve jyrsiä, kanella on jatkuva tarve elää eri aikaa kuin ihminen, saattaa turhauttaa monia. Kanit on haastavimpia eläimiä, joiden kanssa mä oon ollut kontaktissa. Okei. No nyt mä ehkä saan kiinni, mutta tähän kuulostaa epäilyttävästi niin kuin oppimisprosessilta, mitä tässä on niin kuin käynnissä. Joo, ehdottomasti. Joo. No tämä selittää. Silloinhan toi ei ole varsinaisesti edes, eihän sinä ole, sulla ei ole sisäistä ristiriitaa tuossa oikeastaan, tai se on niin kuin menossa eteenpäin, mutta toi ei ole tekopyhää minusta. Niin, ja samaan aikaan mä hyväksyn, että onhan meissä kaikissa jotain tekopyhää. Kyllähän mä oon vaikka kulutan jotain tuotetta, mikä ei ole niin eettinen kuin se voisi olla, mutta samalla mä puhun eettisestä ruokavaliosta. Niin, että kun me ei voida ikinä olla täydellisiä, mutta mä hyväksyn sen ja mä pyrin aina parantaa. Että kun mä opin, että suklaatuotanto on ihmisoikeuksien ja ilmaston kannalta tosi huonoa, niin mä vaihdon se siihen, että mä pyrin aina ostaa pelkästään tiettyä suklaabrändiä Tony's Chocolate, joka on selvityksen mukaan mahdollisimman eettisin, mitä Suomesta saa. Okay, ja mä en esitä, että mulla ei olisi niin kuin mitään. En oikein tunne ketään, kelle ei olisi mitään, mistä joku voisi löytää tekopyhyyden. Varmasti sussikin on. Aivan todella paljon. Niin. Ja ihan pinnastakin löytyy, jos kyllä oikein haluaa niin katsoa. Joo, kiinnostava juttu. Ja tämä luuppaa ihanasti takaisin siihen ehkäpä tämän jakson teemaan, eli mitkä on ne kysymykset tai ne karikatyyrit, mitä ihmiset haluaisivat vegaanin kanssa käsitellä, mutta eivät ole siihen jostain syystä pystyneet.
Joo, toi teko pyhyys tai semmoinen niin holy and thou on ehdottomasti niin yksi, minkä sä kuvasit tuossa mun mielestä hirveän hyvin. Että jos itseään pyhänä pitää, niin ehkäpä olisi syytä vähän tarkastella asioita tarkemmin. Mutta se toinen puoli, mitä mä ehkä haluaisin vielä kysyä, sit on se, että kun se kaiken tiedostaminen ja kaiken ongelmallisuuden jatkuva tarkastelu, niin musta tuntuu, että se lamauttaa. Tai että se tekee elämästä lähes mahdotonta. Että jos me ikään kuin hyväksytään tai lähdetään etsimään se, että millä kaikilla tavoilla me nyt ollaankaan tässä niin kuin viallisia, niin eihän siitä ole mitään muuta reittiä ulos kuin sitten vaan niin kuin lopettaa oma olemassaolonsa, koska niin kuin ihminen on niin kuin tuossa mielessä niin kuin toivoton. Joo, ja mun mielestä se on monelle prosessi, mitä sä löydät sen sun elämäntyyliin sopivan tavan kehittää itseäsi ja omaa kulutusta, omaa elämäntyyliä. Että kun mä opin ensi viikolla jotain uutta, niin mä oon sellainen, okei, okay, nyt mä tiedostan sen. Okay. En mä oo sellainen, että vitsi sä olit Pavel tyhmä ja nyt sä oot tekopyhä, jos et sä heti teet tälleen, vaan mä oon sellainen, okei, okay, hei. Mutta eikö sulle tuu mitään sellaista niinku overwhelming oloa tai sellaista, mikä se on ylitsevuotava tai sellaista ikään kuin, että on, vielä on näitäkin ja näitäkin ja näitäkin juttuja. Että tämäkään ei riitä. Ehkä se on vaan ehkä itsestäni jotain tässä. Niin, kyllä mä ymmärrän, että sit voisi olla. Jotenkin jos on vaikka mielenterveystilanne on se, että vaikka obsessoi tosi paljon tällaisten täydellisyyden pyrkimiseen tai on vaikka pakko oida johonkin täydellisyyden pyrkimiseen, niin voi syntyäkin. Mutta mulla ei ole. Olen tosi etuoikeutettu siinä, että mä oon vaan sellainen, että mä oon se, että mä opin, että mä voin olla väärässä, maailma ei räjähdä sen takia, vaan paras asia, mitä voit tehdä, on kehittyä. Joo. Ja viestiä siitä, että hei, mä tein väärin. Ja se on yksi parhaimmista asioista, mitä mä tiedostan, että ihmiset saattuu. Vaikka kohdellut koiraa, kun mä olin pienempi, tai en sillä että mä olisin vielä, mutta nuorena kohtelin meidän perheen koiraa sillä tavalla, että en niin kuin rääkännyt, mutta olin töykeä, niin kuin kohtelin, en vaikka ulkoiluttanut tarpeen. Niin. Ne. Ja mä häpeän sitä. Okay. Ja se on hyvä. Ja mä en ikinä tekisi sitä uudestaan. Ja mä opin jatkuvasti myös, että mun vaikka entinen kumppani tietää kaneista paljon enemmän. Hän on super paljon tarkempi. Hän näkee heistä stressin helpommin kuin minä. Ja mä opin siinä. Niin. Tämä on aika terve asenne mun mielestä. Tuosta on kyllä mun mielestä paljon toivoisin, että ihmiset ehkä ottaisikin niin kuin mallia. Siis just toi kombo, just se sellainen oman epätäydellisyyden tunnustaminen on niin kuin hyvä ilman sellaista itse inhoa tai sellaista niin kuin ruoskimista silleen, että se, että minä olen epätäydellinen, ei tarkoita, että minä olisin vaikka arvoton. Ne on niin kuin kaksi niin kuin eri asiaa. Mutta sitten just toi nimenomaan on se, että okei, että tässä on paljon, mitä voi niinku kehittää tässä jotenkin omassa olemisessa siten, että se on vaikka vähemmän ristiriidassa sen kanssa, mitä mä haluaisin olla. Niin sehän on niinku more power to you, että sehän on niinku kova kama. Ja mä ymmärrän myös, että jollekin se on este tekee paremmin, kun pelkää, että sitten pitäisi tehdä täydellisesti. Joo, just aivan. Ja siinä ei ole mitään tarvetta, sä voit vaan tehdä paremmin. Niin, mä miettin, että onkohan se semmoisen niin kuin ulkoisen hyväksynnän hakemista tai silleen, kun siis tämä just mihin tuossa vähän niin kuin viittasin, niin mulla oli varsinkin viime vuosina on ollut niin kuin paljon sellainen olo, että mikään mitä mä teen ei niin kuin riitä. Tai että se tulee jotenkin, että tämäkin pitäisi hoitaa ja toikin pitäisi vielä tehdä paremmin ja tämäkin. Ja sitten jos ulkopuolella tulee siihen komboon vielä semmoista, että tämäkin vielä ja toikin vielä, niin sitten se menee niin kuin yli. Semmoisia tilanteita mulla on niin kuin ollut. No samaista on tosi paljon, mutta en ehkä siihen, että mä en riitä itselleni, vaan kun oli tavallaan, mä en tiedä, ootko sä kokenut vaikka työilmapiirissä kaveri tai jossain kuplassa semmoista, että tarkkaillaan, että onnistuuko toinen. Että se oma onnistuminen riippuu siitä, kuinka onnistunut toinen tai epäonnistunut toinen on. Mä oon joskus miettinyt ja mulla on tosi vähän tollasta siinä ympäristössä, missä mä oon. Ja mä koen, että mä oon tosi onnekas sen suhteen, että vaikka semmoinen vertailu, joku palkkavertailu tai että toi asuu tuolla alueella tai tuolla on tuommoinen vene, niin mä nyt sellaista niin kuin ei ole niin kuin ollenkaan. Että mun kohdalla se on niin kuin ihan puhtaasti sitä sellaista, että jos mulla jotain tuollaista on, niin se on niin kuin sisäistä. Että se ei ole mun mielestä mun ympäristössä kyllä niin kuin ulkoista. Mä oon törmännyt enemmän ulkoisesti, että mä oon ollut kahdella eri alalla. Mä oon ollut sekä markkinointi- ja tutkimusalalla, jossa sitä oli, ja niin kuin tosi paljon myös palkalla,
Joo, joo. Sekä tässä veganiskenessä. Et veganit, me ei olla vaan parempia ihmisiä. Meissäkin on asioita, mistä me ollaan epävarmoja, koska me ollaan vaan normaaleja ihmisiä yllättäen. Ja löytyy myös sellaista epävarmuutta, että vaikka voi turhautua, että vaikka joku saa huomiota ja sä et. Ja mäkin olen kokenut sitä, että hetkinen, toinen aktivisti on niin en, paras valossa, mutta mä oon vähemmän. Vaikka niin me tehdään vaikka tietty niin kuin yhtä arvokasta työtä. Sama tavoite ja just, että pelaatte ihan täysin niin samassa joukkueessa samaa maalia, mutta että toi tekee sitä jotenkin ja saa siitä enemmän feimiä tai mitä ikinä. Niin, tai jep, just näin. Tai se voi olla myös sitä, että vaikka on ihmisiä tietenkin, jotka myös tuomitsee. Että on sellainen, että ai sä saavutit ton, kiva juttu. Tai sellainen, että niinku... Siis omasta, niinku omasta piiristä. Joo, olen kohdannut tällaista. Että sellainen, että tää, mä koen, että joka alalla on. Sä oot ollut tosi iloinen, että sä oot törmännyt tähän. Ne, nyt kun sä sanot, niin mä puhuin siis just ennen kaikkea omasta jotenkin lähipiiristä. Mutta nyt kun sanot, niin tietysti jonkun verran on tullut taas jotakin sellaista jossain, että taas toi... Niin kuin on puhumassa tästä tai että, tiedätkö, että aina toi sama naama tuolla ja näin, mikä ehkä niin kuin, en nyt rupea arvailemaan, miksi ihmiset niin ajattelee, mutta että jotain tuon tyylistä niin kuin vähän näkyy, mutta että sit, kun sitä nimenomaan ei ole lähipiirissä, niin sit se on mulle ihan sama tai että se ei kyllä niin kuin vaikuta. Mutta mä voin sanoa, että kun sä kysyit, että ahdistuuko, niin mä voin sanoa, että tosi moni meidän vegaaniaktivisti piirissä mun läheisissä niin ahdistuu siitä määrästä, miten paljon kärsimystä joutuu vaikka niin, katsomaan. Niin. Joo, kyllä, kyllä. Et jos me avataan tuossa telkkarille paiseiden hoitoa vaikka parsinavetta lehmillä, tai jos me katsotaan turkistarhojen kuntoa tai tuotantokanien olosuhteita, niin sitten kun sä luuppaat siinä niin kuin 3 tuntia ja katsot sitä, niin totta kai sit tulee paha olo. Niin, kyllä, kyllä. Joo, kyllä, kyllä. Mutta se on ehkä vielä se... Tavallaan just eri, ihanasti palaa tähän aikaisempaan keskusteluun siitä, että tietyllä tavalla niin kuin viritettynä se kärsimys syntyy, se, että sä oot virittänyt näkemään sitä, niin se on niin kuin yksi. Että se on niin kuin selvästi tuossa kyllä niin kuin näkyvissä ja läsnä. Joo. Mä ajattelen, että mä tuon vielä esille tuon tekopyhyyden, koska nyt kun me nauhoitetaan, niin just tällä viikolla provinssi tiedotti siitä, he haluaa tukea kasvipohjasta ja tarjoaa 3% alennuksen täysin vegaanisella menuun tarjolla. Oliko se silleen just, eikö siinä ollut vielä jotain tällaisia, että kaikilla pitää olla joku vegaani vaihtoehto? Joo, se on ollut heillä pitkään jo, monta vuotta. Okay. Eli tosiaan, jos ravintola... Olkoon mikä tahansa menee provinssin kumppaniksi ja tarjoaa siellä kokonaan vegaanisen menun, he saa 3% alennusta myyntipaikkavuokrasta, mikä on siis muutamia 100 euroa viiva. Se on, joo, siis törmäsin ja yllättävän iso reaktio suhteessa siihen, niin kuin, siihen suuruuteen. Kyllä. Et 3%, se oli siis jos, niin kuin, se oli vielä silleen, että prosentti oli niin kuin pieni niistä tai joku. Prosentti on, jos ei ole vaan punaista lihaa. Joo, aivan, joo. Ja siis tämähän on tosi, kun mä tutustun tähän aiheeseen ja mä kävin läpi eri näiden festareiden ruokalinjaukset, niin Provence on yksi viimeisimmistä. Että itse asiassa tosi moni Sideways on kasvipohjainen, Maailmakylässä kasvipohjainen, anteeksi kasvis, molemmat on kasvis, eli maito ja kananmuna ok. Okay. Ja Flow kieltää broilerin, että siipikarjan ja punaisen lihan ja Ruisrock, Ilosaari, Tuska – niin kuin niillä on kaikilla joku kasvipohjaisuus, tämmöinen niin kuin linjaus tai tuki. Vegan Festival ja Ruisrock tarjoaa 2 tonnin alennuksen, yli 2 tonnin alennuksen veganimenosta. Mutta se meni ihan hiljaa läpi. Okay. Ja tästä syntyy se tekopyhä, että okei, ensinnäkin sieltä matkustetaan niin kuin Jenkeistä Suomeen, tuottaahan sekin päästöjä. Niin mitä te nyt yritätte vähentää? Ja tähän mun argumentti on sellainen, että se, että tulee päästöjä. Ei tarkoita, että niiden ei pitäisi yrittää parhaansa vähentää niitä. Ja toinen sitten vegaaneille sanotaan, että vegaanit ja ne avokaadot. Tai vegaanit ja tietysti ulkomaalainen soija. Joo, klassikko. Ja, se, ja, joo, ja toi on yksi sellainen kyllä, mitä mä oon törmännyt tosi monesti, että tehän tuotte sen niin kuin ruoan kaukaa. Ja se on kyllä, siinä on syytä olla kyllä rehellinen ja katsoa sitten, että on ihan mitattavissa, että kuinka paljon se vaikutus, mikä se vaikutus on. Kyllä. Mä en tiedä näitä, kun mä laskelmoin ja postasin, että kun siis naudanlihan päästöprosentti suomalaisen keskimäärä on 26,1. Joo. Tämä on semmoinen kuin Sanna Hietala, väitöskirjatutkija, ja Luke uutisoi siitä.
ja sitten tofun on alle yhden. Ja esimerkiksi biokode, semmoinen elintarvike. Huomioiden se niin kuin kuljetus. Joo. Siinä ottaa kaikki huomioon. Joo. Ja biokode, eri firma on laskenut, että tofulla, jalotofulla se on 0,49. Ja sitten mä näin siellä oli laskelmointo, että kuljetus on tämän verran. Ja mä laskin, että kuinka monta kertaa pitäisi jalotofu kuljettaa Itävaltaa ja takas. Uh-huh. Se on se, mistä soija on. Ja se on edes takaisin 250 kertaa pitäisi kuljettaa, jotta se saavuttaisi naudanlihan. Niin, kyllä. Mikä on absurdi sit väittää, että tiedätkö, se ongelma olisi se kuljetus. Ja mä selvitin, tämä on kiinnostavaa, että usein puhutaan, että ekologinen riistaliha. Ja mä oon sellainen, että hitto, kun tästä ei ole laskelmoitu päästöjä. Se on tosi vaikeaa. Ja on. Siis joistain, niin kuin tyyli, mä oon löytänyt jostain, Red Deer on semmoinen niin kuin laji jossain Keski-Euroopassa, mistä siitä oli tehty arvio, mutta ootko löytänyt jonkun vielä? Mä löysin suomalaisen, sen samasta biokodesta. Joo. Biokode, siellä näkyy aina lähde, että mistä se päästö on vedetty. Niin hirven liha suomalainen 3,12 tyyliä, hiilidioksidiekvivalentti. Niin, just näin, joo. Ja siinä avattiin, kiinnostaako sinua kuulla, että joo, mitä kaikkea? Joo, totta kai. Siis tämä oli mulle ihan uusi tieto. Joo. Mä olin niin fiiliksissä, että miten kerrankin tämä on laskelmoitu, koska tämähän on tosi hankala laskea. Okei. Hirven lihan ympäristövaikutusten laskentaa saatiin tietoa hirvien metsästyksestä, hirven lihan tuotannosta teurastamolla, säilönnästä riistapeltojen hirvenlihan hoidosta. Hirvenlihan tuotannosta teurastamolla, what? Joo, eli se, että mitä ne prosessit, mitä siellä on käyty, niin on vaatinut. Ne saattaa olla siis ihan minimi. Se tarkoittaisi käytännössä sitä, että hirvi on niin kuin viety lahtivaajalle ja pilkottu. Tyylisesti. Joo, okei, just näin. Joo, eli joo. Riippuu just, että missä se on käsitelty. Niin. Huono sana käyttää allekirjoitan. Ja tämä on siis MTT-raportti. Mm-hmm. Se on se lähde. Ja erilaisista kuljetuksista tuotantovaiheiden välillä. Ja siis täältä löytyi tämmöinenkin, että siinä otettiin huomioon hirvenlihan metsästyksen ajokilometreistä saatiin kyselyn perusteella arvio. Lisäksi arvioitiin suolien hautauksen ympäristövaikutukset. Joo. Suolet käsittivät noin 25% ruhoista ja oletettiin, että 5% hiilestä hajoaa metaanina. Joo. Mikä vähän, siis nämä selitti niin supertarkkaan. Ja sitten ne otti vielä huomioon, riistapellosta huomioitiin ravinnehuuhtoutumat, joiden oletettiin vastaavan peltoaloja niin kuin tosi pitkään. Ja sitten oli siinä tuotettu jotakin riistapeltopinta-alaa nyt sitten jostain niin kuin huomioon myöskin, että miten, okei. Että vaikuttaako se tai onko sillä vaikutuksia. Mä en esimerkiksi osaa sanoa, kuinka suuri vaikutus vaikka riistapellolla on niin kuin hirvien kanssa. Joo, se mullekin tuli jotenkin, siis jonkun verran varmasti on. Kyllähän riistapeltoja Suomessa on, mutta joo. Joo. Ja tämän siis pystyy jokainen käymään. Joo, MTT-raportti 145. Tämä pistetään kyllä show notes. Pistetään kommentteja ehdottomasti, koska multa on moni kysynyt. Ja mä oon itsekin koettanut etsiä sitä. Mä jossain vaiheessa mietittiin, että pitäisikö tarvita itse laskemaan, mutta otetaan ehdottomasti kyllä niin kuin tarkasteluun. Mutta siis kertauksena reilusti vähemmän kuin naudanliha, enemmän kuin, niin kuin soijaproteiini myöskin niin kuin moninkertaisesti. Ja se sounds about right. Hiukan pienempi kuin sianliha. Joo. Sianliha on 3,3 tyylisesti. Mun mielestä tuossa on, niin kun, siis toi, mulla oli itselläkin jossain vaiheessa sillä, että tämä on niin kun hiilidioksidin vapaata niin kun lihaa, niin hirvihän ei ole. Se on ihan, siis nyt olen sen kyllä niin kun oppinut, että kyllä siinä niin kun ajokilometrejä aika paljon niin kun per kilo tulee, se on, niin kun, se on fakta. Sitten on vielä, että niin kun yksilötasollahan tuohon voi vaikuttaa. Siis joku tällainen on ihan siis niin kuin todellisuutta, että jos menet niin kuin johonkin omille maille niin kuin kyttäämään vaikka niin kuin peuraa, niin sitten ollaan tosi, tosi lähellä sitä sellaista niin kuin hiilidioksidivapaata niin kuin lihaa siinä niin kuin rajatussa kontekstissa, eli se vaihtelu eri riistalajien välillä vaikka niin kuin on valtava. Sitten taas sit toisessa päässä, niin nyt kun kanalinnut esimerkiksi, niin niissähän taas sitten tosi vähän niin kuin syötävää ja kyllä niin kuin kiloja tulee. Niin siinä taas. Mutta mun mielestä tämä on niin kuin hyvä. Tämä on yksi asia, mikä on mun mielestä eteenpäin tai kehittyy siinä, kun puhutaan just näistä argumenteista, että mikä tämä homma niin kuin on, niin edelleenkin mulle täysin pätee se, että täysin vapaana luonnonmukaisesti elän tai niin kuin luonnossa elänyt elää ja kuolee luonnossa, niin se on se ikään kuin se niin kuin selkeä ero tuotantoon. Mutta sitten just toi hiilidioksidipäästö, niin sounds about right. Mun mielestä sulla oli tosi hyvä kysymys, mikä ei nyt suoraan liity hiilidioksidiin, mutta tappamiseen.
Eli koska saaliiksi syntyneiden elämä ja kuolema on joka tapauksessa muiden käsissä, perustellaanko tällä hetkellä liikaa ihmistunteesta käsin, että millainen elämä on elämisen arvosta, mikä ei, liittyen just nyt niin kuin riistaeläimiin, niin sit se kicker tai se kysymys oikeastaan niin kuin on, miksi ihmisen aiheuttama kuolema on niin paljon pahempi kuin paljon pahempaa kärsimystä aiheuttava kuolema. Niin tämä on sellainen, niin kuin, mikä ei metsästäjälle uppoa. Kyllä mä ymmärrän, että ei. Tai ainakin se ei ole sellainen selkeä, että miksi tätä ajateltaisiin näin. Ja sitten mä mietin sen siitä näkökulmasta, että sehän riippuu tietenkin tavasta, millä se eläin kuolee. Joo. Että onko se pahempi, onko se huonompi. Mutta ei ole olemassa niinku parempaa. Tai jos nyt katsotaan, että riistaeläin kuolee, niin nehän on niinku just pedot tai joku kahasairaus. That's it. Mä mietin sitä, että mä en halua väittää vastaan, mä haluan ehkä ymmärtää, että otetaan vaikka kettu, joka otetaan jalkanarulla. Niin just. Eli siis niin kuin tavallaan vertaan sit vielä tuohon jatkumoon sit just se, että on olemassa jotakin metsästystapoja, jotka sit tuottaa. Niitä mun mielestä se on niin mustavalkoinen kysymys, että tietysti se, että ampuu keuhkoa tai sydämeen hirveä, tiedätkö, ilman että se kauheasti nyt ehtii juosta. En tiedä, mikä olisi tapaus. Tai ampuu ruokintapisteellä vaikka peuran sellainen, että se kuolee heti. Niin kyllä mä ymmärrän, että se on okei, mutta hän vaan kuoli ja that's it. Mutta sitten mä yritin miettiä sitä kysymystä, että miten mä selittäisin mun näkökannan sellainen, että se tulisi selkeäksi. Niin on mahdollista, että sä pyöräilet tästä kotiin ja sä jäät auton alle, sun kylkiluu puhkaisee ja sun teet sä keuhkon ja sä kidut siinä ja tai sit sun päälle ajetaan. Tiedät, se voi olla ihan karmea kuolema. Mutta se, että mä nyt tässä ottaisin tuolen alta haulikon ja ampuisin sua, se ei ole oikeutettu, vaikka sä voisit kuolla paljon. Todennäköisesti kuolet johonkin tiedät, sairauteen. Et se ei ole niin simppeli mulle. Ja mulle se on semmoinen, että se, että toinen tulee kuolemaan, ei ole vielä oikeutus, että nyt minä tapan hänet nopeasti, vaan. Joo, luulisin saavani kiinni tosta. Ja mehän käsitellään myös ihmisten kohdalla tällä hetkellä näin, että saako ihmisen vaikka tappaa, jos se on kuolemassa. Ja mä koen, että eutanasia on ihan eri juttu, koska sä voit myös suostua siihen. Se suostumushan totta kai, että tässä niin kuin on tosi tosi iso juttu. Mutta tässä mun mielestä näkyy jo heti tämä, että kuinka helposti tämä menee just tähän niin kuin ihmisvertailuun. Se on se vaikea tuossa, mutta täytyy oikein niin kuin pohtia vielä tuota esimerkkiä tai sitä analogiaa, mikä tuossa on. Eli että minä tulen kuolemaan kuitenkin, niin ei perustele sitä, että sä saisit niin kuin tappaa, mutta onko se niin kuin tavallaan se. Niin, tai sähän voisit olla, tai joku voisi perustella kaiken tappamisen sillä, että villieläimet tulevat kuolemaan. Niin, kyllä. Että tai voisit ihmisten tappamisen, ihan for that matter. Mutta toi vertailu ei ole niin kuin reilu. Se tuodaan just nimenomaan, se tuodaan täysin eri maailmasta toiseen maailmaan. Että okei, että jos meillä olisi nyt jollakin tavalla vertailtava tilanne, siis sillä tavalla, että ihmisen elämä ja koko meidän niin kuin yhteiskunta ja näin ollen mä olisin kasvanut niin kuin lapsesta asti sellaisessa ympäristössä, jossa tulen kuolemaan 30 ikävuoteen mennessä joko petoeläimen repimänä tai johonkin niin kuin sairauteen. Ja sitten yhtälössä olisi mukana vielä sit jotenkin niin kuin se, että joku niin kuin korkeamman älykkyyden laji sitten jotenkin niin kuin omaksi ravinnokseen saattaa sitten niin kuin ampua minut tässä niin kuin yhtälössä. Nyt me ollaan niin kuin siinä vertailtavassa niin kuin ympäristössä. Ja se on jo heti paljon, niin kuin, et ei se ole enää noin tavallaan niin kuin selkeä, että mitä se sitten, niinku, että onko se silloin jotenkin armollisempaa se, että joku sellainen niinku, täyden elämän elänyt niinku, ihmisuros, oikein kunnon palkintopukki, niin kuoleekin sen jotenkin korkeamman niinku, käden kautta, eikä sillä sitä kautta, että joku karhu niinku, raatelee sen. Nyt meidän pitää olla mun mielestä rehellisiä, että mitä me vertaan. Usein kun mä vertaan, että olisi joku ihmistä korkeampi tiedätkö, olemus, niin sitten ihmiset sanoo, että nyt ihan varmasti on olemassa. niin, esimerkiksi, niin kun mä en itse ole vaikka uskovainen henkilö, niin mä en nyt
osaa sanoa tähän sen enempää, I'm mutta... I'm referring to aliens. Mä olin sanoa, että nyt mä mennään UFO-juttuihin. No, tiedätkö, että niin, eihän niin tällaista ole, että ihminen on jotenkin huipulla. Niin, niin. Se riippuu tosi paljon henkilöstä, että mikä nyt toimii tai mikä vetoaa. Koska esimerkiksi mulle, että ei ne... Tavallaan kyllä niillä, mun mielestä niillä eläimillä on yhtä suuri oikeus elämään kuin kaikilla muilla, kaikilla koirilla, kaikilla niin kuin kanilla täällä toisessa huoneessa, joka odottaa kaveria. Mm, mm. Et en mä, ei mulle tule ikinä ajatelleeksi vaikka, että mä nyt menen tappamaan hänet, vaikka hänellä olisi vaikka tulossa tiedätkö, joku syöpä kenties. Et, siis edes, onko nyt sä menet niin kuin eutanasia puolelle sillä? Siis tietenkin, mä tarkoitan siis sitä, että jos hän on tosi sairas, niin. Ja hänen elämä on pelkkää kärsimystä, tietenkin niin, mä tarjoisin, niin. Tai niin kuin tekisin eutanasian, hänen, tai se ei ole hänen suostumuksella, mutta se on hänen parempi. Mm. Mutta se, että hänellä on vaikka alkava, ja hän vielä pystyy elämään ja nauttii, niin onko, tai tavallaan missä vaiheessa teet sen sitten se niin. Päätöksen? Joo, kyllä. Ei se ihan niin yksioikoista kyllä ole. Mä haluan ehkä tuoda vielä nyt tässä ihan nyt viime kuukausina jotenkin se, miten eri tavalla me nähdään eläimet. Etelä-Koreassa tullaan kieltää koiranlihan syönti. Ja ihan samalla tavalla, kun täällä vastustetaan mitä tahansa muuta tuotantoa, niin siellä vastustetaan koiran tuotantoa. Ihan samat perustelut. Okay. Tämä on perinne. Antaa tämän poistua luonnollisesti. Olemme jo vanhoja, ketkä syömme koiran lihaa. Ja että kyllä niistä pidetään huolta. Ja tavallaan oli se eläin mikä tahansa, niin meidän suhtautuminen on, jos se asetetaan tuotantolokeroon. Niin, että, mä just tulin tarkentamassa, että tuotanto kyllä. Maailmassa. Kyllä. Tai jotenkin, että me ihmiset ei ehkä suhtauduta ylipäätään. Meidän jotenkin suhtautuminen eläimiin on tosi outo. Se ei tarkoita, että mulla, en tarkoita, että mulla olisi nyt se oikea. Niin, mutta niin. Meillä ihmiskunnalla on outo. Hyvä esimerkki tästä. Jos sulla on, otetaan Erkki, jolla on mummo, joka tekee lihapullia. Joo. Erkki rakastaa sen mummoa. Mutta sitten Erkki menee kerran mummon luokse ja se mummo tarjoakin broilereiden jalkoja ja nokkaa. Siis niitä ihan niinku ihan, kynsiä. Siis, sitä mitä syödään vaikka Etelä-Koreassa. Atria kuljettaa siis Etelä-Korean broileri siipikarjasta jäljellä niinku parpaita niin sanotusti. Ja sitten Erkki on sellainen, mummo, sä oot barbaari. Niin, mitä se tolle? Mitä se kehtaa? Tai naudan kieli tai tiedät, se härän penis. Joo. Mutta sitten, kun se mummo palaa pyörittämään taas niistä muusta lihasta tehtyä pullia, thumbs up, niin siinä ei ole järkeä. Ei olekaan. Se on ihan totta. Mm. Se on ihan totta. Ja tämä on yksi asia, mikä mulla on materialisoitunut just metsästyksen kautta. Se, että kuinka kapea se jotenkin käsitys vaikka siitä, että mikä nyt on niin kuin lihaa. Se on aivan niin kuin häviävän pieni. Joko se on se jauheliha, mitä on helppo tehdä, tai sitten se on joku pihvi tai joku... Musta tuntuu, että niinku suurin osa ihmisistä ei osaa tehdä paisteja nykyään. Et jos lyöt sinne sellaisen vaikka nyt niinku köntsän naudan vaikka sisäpaistia tai minkä tahansa eläimen niinku sisäpaistia, niin osaako ihmiset tehdä siitä mitään? Niin me ollaan jo niinku sillä tasolla, että osaako ihmiset valmistaa siitä. Et se alkaa olla erikoisuus, mutta sitten kun mennään vielä pidemmälle tuohon, kieli alkaa olla jo monelle niinku tosi rajoilla, mutta siitäkin pääsee vielä pidemmälle. Eli niin sisäelimistä suurin osa, niin kuin, no, sydän ja maksa on vielä niin kuin helppoa, mutta sitten munuaine alkaa olla jo sellainen, että sit ollaan jo niin kuin tosi niin kuin harvinaisten äärellä. Ja ihan extreme taso on sitten se, että siis jos joku alaskalainen sellainen muutin sinne ja elin luonnonmukaisesti hahmo, niin se kertoi innoissaan siitä, että niin kuin yksi hyvä tapa valmistaa vaikka niin kuin, riistaeläimen liha on niin kuin pistää se tekeytymään sinne niin kuin ensimmäiseen vatsaan tai johonkin semmoinen, missä on semmoista niin kuin ruohomössöä, semmoista käynyttä ruohoa, niin se pystyt niin kuin käyttämään sitä lihaa, sieltä sit tulee tosi hyvä. Mikä, että tossa ollaan jo niin kuin sen äärellä, että tonne asti se niin kuin inhimillinen tai ihmisen niin kuin ruoan kulutus, se on ollut. Mm-hmm. Että luu ytimet niin kuin viimeiseen asti kaikki on niin kuin syöty ja nyt me ei osata tehdä edes paistia. Minusta se on, mä olen messissä tossa, että se on outoa, mutta mä oon myöskin sitä mieltä, että jos sitä lähdettäisiin tarkastelemaan, niin kyllä se outous siitä ehkä, niin kuin, että se, jos se vaan hyväksyy, niin sitten se ehkä se outous vähän niin kuin poistuu. Niin siis tietenkin. Ja onhan meillä vaikka mitä outoja asioita, mitä me ihmiset niin tehdään. Ja samaan aikaan mä haluan painottaa, että mun mielestä
ihmiset kysyy, että vihaatko sä mua, jos mä oon metsästäjä? Mä sanon, en. Tai en mä, rehellisesti mä en niin. koe, että mä vihaan kauheasti jotain perustaviskuluttajia. Tai en niin. kauheasti vaan niin yhtään. Sillä ei ole niin, mitään niin. vaikutusta mun tunteisiin, että mitä sä nyt syöt. Mutta että se olisi paljon huonompi vaihtoehto, ja sä oot sellainen, mä lopetan metsästykseen, mä kulutan broileria. Se on huonompi vaihtoehto. Se on vaan objektiivisesti niin. kaikella tavalla huonompi vaihtoehto. Niin. Kyllä, näin mäkin ajattelen. Ja monihan sekä syö ja kritisoi metsästäjää, että se, että sä tapat. Joo, joo. Se, mutta se on nyt just mulla ainakin kääntynyt jo semmoiseksi vähän niin kuin huvittavaksi, tai sillä tavalla, että fair enough, että polkua on ehkä vielä kuljettavana, mutta että se ei ole mulle semmoinen enää, että mä ottaisin sitä kauheasti itseään, että se enemmänkin tekee mieli niin kuin esittää jotakin vastakysymyksiä, että miten sä oot päätynyt tuohon ja niin kuin oletko sä tarkastellut niin kuin omaa käyttäytymistä, onko se linjassa ton kanssa? Ja sitten kun jossain vaiheessa tullaan siihen ihanaan hetkeen, jossa ihminen joutuu niin kuin hetken aikaa olemaan hiljaa ja miettimään, että niin, niin sit me ollaan niin kuin tietyllä tavalla perillä. Mä kerron kiinnostavan tarinan, minkä mä opin. Olikohan se eläinlääkäri, joka oli töissä hetken aikaa teurastamolla. Ja hän kertoi, että siellä tarjottiin teurastamotyöntekijöillä, jotka on eri pisteillä töissä. Kun se on niin kuin se, missä ne eläimet teurastetaan, voi olla vaikka ihan niin kuin toisessa päässä, että vaan äänet kantautuu. Okay. Mutta niillä tarjottiin, ketkä vaikka tarkistaa ruhot tai ketkä leikkaa siitä, että haluatteko tulla tutustumaan siihen tainotuspuolelle. Niin tosi moni kieltäytyi. Okay. Et sitä ei edes halua nähdä, vaikka sä oot töissä kirjaimellisesti teurastamalla. Mm-hmm. Että ihmismieli myös välttää sitä, että koska minä syön lihaa, niin minä maksan tappamisesta. Se voi olla laajempi kuin toi. Siis vähän kaikki epämiellyttävät asiat menee vähän niin kuin noin. Kyllä. Ja sit mä oon nyt miettinyt vähän tohon ehkä realismiteemaan taas vähän palatakseni, että me ollaan eletty ehkä liian sellaisessa suojellussa ja liian niin kuin piilotetussa ja kaikenlaisessa tämmöisessä pehmeässä ja kivassa ja tasalämpöisessä maailmassa niin pitkään, että toi on ollut mahdollista. Tämä on mun mielestä ihan jotenkin älyttömän poikkeuksellinen tilanne, että tommoseen jotenkin on niin kuin mahdollista. Tätä on ollut olemassa niin kuin muutama 10 vuotta. Ja mä olin 26-vuotias, kun mä olin sellainen, että nämä nakit ja lihapuolet, niiden takia tapetaan eläimiä. Että sellainen, mä oon ollut siinä, mä oon ollut se ihan, niin kuin, mä oon ollut ihan uuno, kun mä oon ajatellut. Eikä se tarkoita, että muut, mutta mä voin kutsua itseni uunoksi. Niin. Koska jotenkin sitä vaan eli upeassa kuplassa, missä nakit ilmestyy vaan, sähkö tulee töpselistä ja ruoka tulee kaupasta. Se on. Rahaakin saa. Se jälkeen ennen sai seinästä, nyt se vaan ilmestyy tilille. Kyllä, ne on vain numeroita. Joo, kyllä. Joo. Mä haluan päättää tämän nyt vielä. Tällainen niin kuin uskomaton niin kuin, väli, mutta se esitit siinä ensimmäisessä jaksossa niin kuin just tällaisen niin kuin, just kysymyksen siitä, että miksi Suomessa jotenkin niin kuin metsästetään, miksi tarvitaan jotain niin kuin kannanhallintaa, että onko sellaista. Niin kuin olemassa. Mä tiedän tosi paljon niin kuin miettimään. Sivuutin sen kysymyksen siinä kohtaa kokonaan. Ja nyt mä oon niin kuin miettinyt vastausta siihen. Ja mä sidon tässä vielä nyt yhteen loppuun tämän, sen susiesimerkin niin kuin kautta. Et mikä mun mielestä tai mun tämän hetken ajattelun mukaan on vaikkapa se jotenkin se ikään kuin ratkaisun suunta, että miten me saadaan vaikkapa niin kuin Suomen susikanta pysymään jollakin tavalla niin kuin terveellä pohjalla tuhoamatta vaikka niin kuin sitä sosiaalista ympäristöä, jossa riistanhoitoa tai sanotaan, että tuhoamatta sitä vaikka luonnonsuojeluyhteistyön edellytyksiä. Tällä hetkellä meillä ei oikein niin kuin ole niitä. Mutta niin kuin löysin se sitä kautta jotenkin, että esimerkiksi Varsinais-Suomessa tällä hetkellä ei ole käytännössä susiongelmaa, vaikka siellä on tosi paljon susia. Se on johdettavissa suoraan siihen, että siellä on niin paljon peuroja. Eli tämä balanssi niin kuin about toimii. Et kun meillä on tosi vahva peurakanta, niin sitten yhtäkkiä niin kuin susikannan aiheuttamat ongelmat niin kuin poistuu. Ja jos me pystytään siihen vielä ikään kuin lisäämään, ja nyt se tilanne on niin kuin about niin kuin jotakuinkin silleen, niin kuin balanssissa. Ja jos siihen pystyttäisiin vielä niin kuin lisäämään se sellainen, niin kuin se että ihmisille annettaisiin se jonkunlainen pieni ikään kuin kontrollin mahdollisuus siihen, että niin kuin äärimmäisen niin kuin tiukoilla rajoilla, äärimmäisen niin kuin valvotusti, vaikka niin kuin mahdollisuus sitten niin kuin jahdata vaikka niitä susia, niin sit se kombo alkaa olla niin kuin siinä. Mutta tällä hetkellä meidän niin kuin tilanne tuossahan on nyt se, että yksi taho haluaa tappaa kaikki peurat Suomesta, toinen taho haluaa niin kuin valtavan määrän niin kuin susia lisää,
joita ei missään tapauksessa saa niin kuin metsästää, niin tämä kombo verrattuna tuohon äskeiseen niin kuin alueellisesti toimivaan niin kuin ympäristöön, se on niin kuin täysin jotenkin niin kuin mahdoton. Niin, vastaus siihen jotenkin, että miksi vaikka tämmöistä niin kuin kannanhallintaa jotenkin niin kuin Suomessa tarvitaan, niin se on niin kuin matematiikkaa. Että ne sudet yksin ei riitä hallitsemaan sitä peurakantaa. Että niitä pitäisi olla enemmän kuin mitä niin kuin reviireille mahtuu. Ihmisen niin kuin involvement on välttämätöntä. Ihminen on siinä niin kuin avaintekijä, ja silloin kun tämä ikään kuin vuorovaikutus toimii kontrolloidusti siten, että se ei ole mitenkään niin kuin yksittäisten ihmisten päätettävissä, vaan se on niin kuin yhdessä jotenkin katsottu kokonaisuus, niin silloin siihen on niin kuin, silloin siinä on jonkinlaisia onnistumisen mahdollisuuksia. Tämä on se mun jotenkin näkökulma tuo. Vuonna 2022 tuli tämmöinen tutkimus nimeltä Invasive Species Control with Apex Predators, missä oli suomalaisia ja ulkomaalaisia tutkijoita mukana, ja ne analysoi Suomesta dataa, että käytännössä tiivistettynä mitä enemmän petoja oli alueella, sen vähemmän supikoiria oli, ja siinä oli eri muuttuja. Ja me linkataan tämän show notesihin. Joo, pistetään. Ja ei ole mun mielestä niin kuin varsin ristiriidassa vaikka tuon kanssa, mitä mä tuossa niin kuin sanoin. Ja tuossa ollaan just niiden jännien niin kuin kysymysten äärellä. Että okei, taas mennään nyt stereotypioiden äärelle, mutta niin kuin, että jos vegaani haluaisi vähentää kärsimystä, niin silloin se, että meillä on enemmän jotenkin enemmän petoja, jotka sitten niin kuin repii peuraa kappaleeksi, niin se ei varsin ole niin kuin kärsimyksen vähentämistä. Tiedän, että sitä ei nähdä niin kuin samalla tavalla niin kuin ongelmalliseksi kuin ihmisen tuottamaan kärsimystä. Se ei ole vertailtavissa siinä mielessä, mutta se on tossa. Mutta ennen kaikkea toi kuulostaa mulle siltä, että kyllä, että niin kuin vahvalla petokannoilla on positiivisia kerrannaisvaikutuksia, jolloin päästään takaisin siihen kysymykseen, että miten me saataisiin se yhtälö toimiin siten, että se olisi mahdollista. Niin, ja siis kyllähän mä oon miettinyt tätä paljon, että okei, veganin näkökulmasta, mikä on sitten se parempi tapa vaikuttaa kantoihin. Ja ehkä mä tuon esille, että mun suurin kritiikki nyt on hupimetsästys siinä osilta, että jos sä lähet ampuu vaikka nyt oravia tai tiettyjä sorsaa tai niin kuin lintulajeja, mitä on sellainen, okei, kannanhallinnalle, että pystyy oikein perustelemaan mitenkään, että jos on ruuaksi hankkimista tai se nyt on vaan niin kuin yhteistä kivaa, niin siinä se mun suurin kritiikki olisi. Eli nyt pakko vielä tarkentaa tuohon, että näetkö siis hupimetsästyksen, tai tarkoittaako se termi sulle sitä, että metsästystä vain ruoan hankinnan takia ilman jotain niin kuin tällaista vahinkojen torjunta- tai kannanhallintamotiivia? Kyllä, tai sitten oikeasti onhan tietenkin yksilöitä, jotka tekee sitä vaan sellainen, että mennään vaan ampumaan. Meille valitettavasti lähetetään tätä. Mä oon katsonut jopa TikTok-livessä. Siellä on nuori jengi, joka tietää, heittää läppää. Ja se nyt on kivaa. Mä en tarkoita, että kaikki metsästys on nyt tätä, mutta totta kai sitä on. Joo, mä huomaan, että tuosta herää jotenkin itselle sillä, että ei ole noin. Mutta just toi, mitä sä sanot tuossa, että kyllä jos sä nyt lähdet kolaamaan YouTubea läpi ja sitten etsimään sieltä, että onko se niin kuin saalista kunnioittavaa jotenkin ruohankintaa, niin ei se kaikki ole. Niin, ja meillä on just toi, tiedätkö, se salametsästyskeissi, missä on kymmeniä ihmisiä mukana, niin sellainen, että selkeästi niitä on, ja mä en tarkoita, että se on kaikki. Ehkä mä tähän niin kuin haluan sanoa vielä, että mä oon huomannut tämän, että tavallaan mä haastattelin erästä maatalousasiantuntijaa, joka on myös kattavasti tutustunut tiloihin, niin kuin todella kattavasti. Ja kun mä puhun siitä eläinten elämästä, niin mä huomaan, ja hän on myös sanonut mulle, että hänen on vaikea puhua siitä, koska siinä kritisoidaan niitä ihmisiä, ketä hän on haastatellut, ketkä on hänelle läheisiä. Mutta samaan aikaan mä oon haastatellut niitä työntekijöitä, jotka on niiden eläinten kanssa töissä joka päivä. Se on niiden työtä ja opiskelee. Ja ne jakaa mulle sellaista sisältöä, mikä on vaan niin kuin traumatisoinut ihmisiä. Niin. Ja esimerkiksi eläinlääkäreillä itsemurha-ajatukset on niin kuin tosi valitettavan läsnä. Aivan. Eli ehkä me päätämme tämän älyilyn pohdinnan siihen, että vaikka me halutaan nähdä todellisuudesta tiettyjä jotenkin positiivisia kulmia, niin sit se ikään kuin rehellinen tarkastelu siitä, että miltä se todellisuus sitten niin kuin rumassa muodossaan niin todellisuudessa näyttää, niin kyllä se on niin kuin välttämätöntä. Niin, ja se olisi kiva tietää, koska
mä en ole tutustunut metsästykseen samalla tavalla kuin mä oon tutustunut tuotantoeläimiin. Että jos sinne tavallaan tökkäsis, lähtisi etsiä haastateltavia, jotka on ollut mukana, niin löydetäänkö me paskaa vai onko se siistiä? Niin just näin, joo. Kyllä mä väitän, että vähän samaan henkeen kuin se, että on olemassa jotenkin mulkkoja vegaaneja, niin voin kyllä omastakin kokemuksestani sanoa, että on olemassa erittäinkin niin kuin mulkkuja metsästäjiä, joiden niin kuin käyttäytyminen just on sellaista, että kyllä sitä, sulla on videoita siitä, ne on niin kuin lähettää teille niitä videoita sille, että kattokaa mitä ne tehdään. Joo, ja etenkin kaloille tehdään tosi paljon. Joo, ei sitä mun mielestä voi puolustaa siten, että tätä pitäisi niin kuin ymmärtää. Mun mielestä se on osoitus siitä, että se tietyllä tavalla kunnioittava metsästyskulttuuri niin ei ole siirtynyt tai että ei ole tapahtunut sitä sellaista jotenkin, ydin ei ole löytynyt. Tuossa oli siis Hesarissa julkaistiin just artikkeli tuossa hetki sitten sellaisesta Sakon entinen toimitusjohtaja, joka oli niin kuin hurahtanut metsästysmatkailuun käytännössä. Joo. Niin mulle tuli siitä sellainen olo, että nyt tässä ei ole se oleellinen nyt niin kuin välittynyt. Että ikään kuin on päästy niin kuin teema, että en mä voi kieltää, etteikö toi nyt jollakin tavalla olisi metsästystä, mutta ei se ole niin kuin lähelläkään sitä ikään kuin mitä mä haluaisin, että metsästys vaikka niin kuin on. Niin. Että on olemassa sellainen jotenkin tapa metsästää, mikä minusta on hyväksyttävää ja mikä käsittää, siis tiedän olevan suurimmalle osalle suomalaisista niin kuin hyväksyttävää. Ja sitä pitää tavoitella. Joo. Se ei tapahdu automaattisesti. Sen kanssa pitää olla rehellinen. Joo. Mä haluan loppuun vaan sanoa, että jos ihmiset haluaa oppia lisää ehkä mun näkökulmasta, tai mitä kaikkea on tietoa ehtinyt kerätä tuotantoeläintiloilta, niin voi seurata vaikka Viral Vegansin somea. Ja meillä tulee pian ilmestyy tämä projekti, mitä varten mä oon haastatellut näitä ihmisiä, ketkä työskentelee. Okay. Että sieltä tulee valtavasti uutta infoa, mikä oli mullekin niin kuin tosi tosi uutta. Okei, okay, kiinnostavaa. Koska mihin, millaisella aikaikkunalla? Maaliskuussa tulee info, mikä juttu tämä on, ja syksyllä julkaistaan. Eli vielä on nimi ja muut teemat on vielä piilossa. Vielä on. Jäädään odottamaan mielenkiinnolla, että mitä sieltä tulee, ja valitettavasti yllätykset ei välttämättä ole erityisen positiivisia tai miellyttäviä. Näin on. Kiitos paljon tästä. Kiitos Aleksi. Kyseinen projekti on tässä vaiheessa jo julkinen. Se on Rakkaat eläimet, joita syömme -tietokirja. Mä olen kirjoittanut tässä sen viimeiset puolisen vuotta ja siksi myös podcast oli hetken tauolla ja mukana on myös Benjamin Pitkänen. Me haastateltiin yhdessä hänen kanssa tutkijoita sekä mulla oli valtava etuoikeutus päästä haastattelemaan alan työntekijöitä, eläintenhoitajia, eläinlääkäreitä, karjanhoitajia ja opiskelijoita. Se oli valtava opetus itselleni ja mä koen, että tässä on niin paljon tietoa, että vaikka tuntuisikin, että veganismista tietää kaiken, niin se voi yllättää. Kirja sisältää valtavasti juuri näiden työntekijöiden kokemuksia ja heidän kertomuksia sekä sitten ihan perus veganimyyttejä avokadoista, ruokahävikistä ja päästöistä. Kirja on nyt ennakkotilattavissa ja jos sä kuuntelet tätä elokuussa, niin se on jo luettavissa tai kuunneltavissa. Linkki kirjaan löytyy sekä meidän biosta, Instagramissa ynnä muualla sekä myös tämän jakson kuvauksesta.